Syrjäytyminen ja sosiaalinen syrjäyttäminen viittaavat prosessiin, joka tuottaa koulutukseen, työmarkkina-asemaan, elintasoon, terveyteen, sosiaalisiin suhteisiin ja elinympäristöön liittyvää yhteiskunnallista huono-osaisuutta. Toisaalta kaikkea edellä mainittua kuvataan myös syrjäytymisen syiksi. Henkilö siis joutuu syystä tai toisesta, tai vaikka monistakin, sellaisiin olosuhteisiin, joista se ei pääse irti. Eikä pysty, ei kykene, ei tahdo mahdollisesti täysipainoisesti osallistua yhteiskunnan kaikkiin eri toimintoihin. Siihen voi tietysti olla monia eri syitä. Voi olla työttömyyttä, voi olla sairauksia, henkilö saattaa olla vaikka vammautunut, saattaa olla avioero, työsuhde on mennyt juuri poikki tai jotain muita vastaavia syitä. Ja puraudutaan näihin syihin tässä hetken kuluttua hiukan tarkemmin näiden meidän sydämellisten panelistien kautta. Eli niin, lyhyet esittelyt ensin. Tässä on ensimmäisenä on Sirpa Koivisto. Hän on kaupungin valtuustossa toisena varavaltuutettuna ja on Tetolan eli terveyttä ja toimintakykyä edistävien palvelujen lautakunnan jäsen, lähihoitaja, eläkeläinen ja kuntavaaliehdokas Hervannasta. Sitten meiltä löytyy Reino Seppänen, joka on ollut johtavana sosiaalityöntekijänä, kriminaalipuolen asiantuntijana ja ollut mukana muun muassa siltavalmennuksessa, eikä totta, josta saa sitten itse kertoa enemmän ja tällä hetkellä vapaa-neuvoksena. Ja sitten meiltä löytyy Mia Estelle-Lotta, joka on päihdetyön ammattitutkintoa suorittava ohjaaja ja valmentaja, yrittäjä ja meidän Hervannan demareitten puheenjohtaja ja myöskin kuntavaaliehdokas. Seuraavaksi saattekin itse esitellä hiukan tarkemmin itseenne, eli jos samalla sitten vaikka kertoisitte hiukan, että mitä syrjäytyminen teidän mielestä tarkoittaa. Aloittaako vaikka Sirpa? Kiitos. Iltapäivää kaikille, tosiaan on Koiviston Sirpa ja sitten tuosta sun esittelystä jäi yksi pieni lisä, tai kaksi pientä lisää. Mä olen terveyttä ja toimintakykyä edistävien palvelujen jaoston puheenjohtaja. Jaoston puheenjohtaja, mä oon nyt siellä niin kuin 5. vuotta puheenjohtajana. Siellä käsitellään nimenomaan vammaispalveluiden oikaisuvaatimuksia ja toimeentulotuen oikaisuvaatimuksia. Ja jaosto kokoontuu 3 viikon välein, puolen päivän aikaa keskiviikkoisin, että nyt on tällä viikolla juuri kokous, kun täältä menen kotiin niin alan listaa lukemaan. Ja lista on yleensä aika pitkä, about noin 30 keissiä per kokous. Et parhaimmillaan on sellaista 500-600 sivua luettavana. No, nyt en ole vielä katsonut, mutta sitten mitä itsestäni muuta haluan kertoa, niin todella on ollut pitkään kunnallispolitiikassa vuodesta 1988 alkaen. Eli silloin olin 2 kautta varavaltuutettuna, sitten 4 kautta varsinaisena. Nyt olen toinen varavaltuutettu ja tänään mua soitettiin valtuusta, mutta minä sanoin, että minulla on nyt vähän muuta menoa jo, että en mene nostamaan palkkioita. Tänään on semmoinen asia siellä. Sitten toimin tuolla seurakunnan puolella myöskin luottamushenkilönä ja on ollut Hervannan seurakunta, kun oli vielä, niin palvelutyön johtokunnan puheenjohtaja ja siellä sitten käsiteltiin nimenomaan diakonia-asioita ja diakonian avustuksia ja hyvin moni asia tuli Hervannasta tutuksi. Että tämä niin kuin tästä historiasta, mutta mä palaan sitten näihin teemoihin myöhemmin. Joo, Reino. Joo, olen Reino Seppänen ja noin reilu 30 vuotta olen ollut sosiaalityön työntekijänä työssä mukana. Valtaosa niistä kriminaalihuollossa, joka sitten valtiollistettiin ja sen jälkeen menin siltavalmennukseen töihin, niin kuin muistutit. Välillä olin 2 projektissa tai oikeastaan ennen kuin jäin eläkkeelle, niin olin projektijohtajana yhdessä hankkeessa. Tämä työ on ollut juuri semmoista, mitä voi hyvin kuvata syrjäytymisen kanssa tehtäväksi työksi. Tämä syrjäytymisen käsite tuli vasta joskus 1990-luvulla. Mä itse valmistuin sosiaalityöntekijäksi
1984 ja silloin ei puhuttu syrjäytymisestä. Ongelmathan oli tietysti samoja, mutta että syrjäytymisen käsite ei vielä, kun sitten pari vuotta myöhemmin valmistuin 2-vuotisesta sosiaalialan työnohjaajatutkinnosta tuolta Tampereen yliopiston täydennyskeskuksesta, niin silloinkaan ei vielä ollut syrjäytymistä. Mä muistan, että se tuli 90-luvun alussa ja se on tietyssä mielessä myös vähän ongelmallinen käsite, että aikaisemmin ehkä puhuttiin huono-osaisuudesta siinä kirjallisuudessa, mitä aikoinaan tutkintoonkin lueskeli ja näin poispäin, mutta ehkä se käsite kuvaa tätä muuttunutta yhteiskuntaa paremmin. Sehän tarkoittaa sitä, että ongelmat ovat kasautuvia ja niitä on useampia. Ja kun kohderyhmänä on rikoksiin syyllistyneet ja vankilasta vapautuneet kuin minulla, niin siinä kyllä melkein koko kattaus tahtoo olla mukana. Mä voin myöhemmin palata siihen, että tähän syrjäytymiskehitykseen kyllä ja miten se alkaa ja näin poispäin, mutta tässä vaiheessa sanon, että kaikkea heikkoisuutta tai ongelma, tällaiseen sosiaalista ongelmien kanssa painimista ei voi kuvata sillä syrjäytymissanalla. Sillä on niin kuin syvempi merkitys. Nyt muistelen sitä englanninkielistä sanaa, tai siinä on 2 termiä, mutta kun on tämä, mikä tämä nyt oli tämä, eli taatelilaho, niin se tulee kohta mieleen. Discrimination. Anteeksi. Discrimination. No ei oikeastaan, se menee jo sitten, se menee erittelyyn. Eklusius tai joku tämmöinen oli se toinen sana, mutta ei parannuta siihen, vaan että päästään esittelyssä eteenpäin, niin totean, että varsinaisesti ensimmäisen kerran kun valmistuin, niin minulla oli pääaineena valtio-oppi. Ja se ei ole suinkaan mikään huono asia. Mä olen edelleenkin sitä mieltä, että se on ehkä antanut enemmän minulle kuin kaikki sosiaalityön ja kasvatustieteiden opinnot, koska yhteiskunnallisista asioistahan tässä ollaan niin kuin kysymyksessä ja näin poispäin. Mutta kun töitä ei tullut siltä alalta, niin sitten lähdin tänne sosiaalialalle seikkailemaan ja siitä tulikin pitkä polku sitten. Varsinaisesti aikoinaan lähdin opiskelemaan, kun olin Sanomalehdessä töissä aluetoimittajana. Eli paljon kokemusta. No en tiedä, mutta ehkä jotain annettavaa tähän teemaan nyt on. Kiitos. Kiitos. Mia. Joo, mä oon Mia Estelä-Lotta ja olen Hervannan demokratian puheenjohtaja, niin kuin nyt sitten tässä jo todettiin, ja mä opiskelen päihdetyötä. Ja se syy, miksi mä haluan opiskella päihdetyötä, on se, että jokainen ihminen on arvokas. Meiltä usein unohtuu sellainen seikka, että se tämän päivän voittaja voi olla se huomisen häviäjä. Kuka tahansa voi milloin tahansa syrjäytyä, ja siihen liittyy sitten siihen syrjäytymiseen montaa sellaista seikkaa, mitä me nähdään tuolla ulkona. Ja se niin kuin ihmisarvo syrjäytyneellä, niin se saattaa kärsiä, ja mä haluan tämän opiskelun myötä tietää enemmän tästä asiasta, jotta mä osaan työskennellä asian kanssa
ja entistä paremmin ohjata ja valmentaa. Kiitos. Mä ajattelin, että mentäisiin tämä niinku suurin piirtein silleen, ajallisesti, eli jos aloitetaan nuorisosta. Nyt tähän on ollut paljon otsikoissa nimenomaan niin nuoret miehet, jotka on syrjäytyneitä, 7000 vai vähän päälle, oli nyt kadoksissa kaikista systeemeistä juuri viimeisten otsikkojen mukaan nimenomaan nuoria miehiä. Niin mitä mieltä olette, mikä siihen voisi johtaa, mikä siinä on se pääpointti? Reino. Joo, itse asiassa tämä on siinä mielessä ihan osuva kysymys, koska aikoinaan tein näistä nuorista nimenomaan semmoisen pienen tutkielman yhteen koulutukseen. Ja siinä on oikeastaan, tässä nimenomaan nuorten syrjäytymisessä on oikeastaan 5 erilaista niin kuin tasoa. Ensimmäiset merkit ongelmista näyttäytyivät jo koulussa, kouluvaikeuttina ja koulusta niin kuin, sanotaanko karkailuina tai poissaoloina ja sitten kotivaikeudet. Tässä on mielenkiintoinen kotimainen tutkimus. Psykologi Leena Pulkkinen, nyt taitaa olla jo, en tiedä vieläkö on hengissä, mutta ainakin yli 80 vuotta täytyy jos olla. Hän teki niin sanottua pitkittäistutkimusta, eli otti tämmöisiä kohderyhmiä, joita seurasi sitten aivan tänne aikuisuuteen asti, ja viimeinen havainto on joskus 2000-luvun alkupuolelta, niin hän silloinkin vielä seurasi sitä ryhmää. Ja on hyvin selvästi jo Pulkkisen tutkimuksessa osoitettavissa, mutta myös muissa, että nämä kouluvaikeudet ovat ensimmäinen merkki siitä, mitä tuleman pitää. Eli meille jotka oli kriminaalihuollossa, teki töitä ja vankilasta vapautuneiden ja rikoksiin syyllistyneiden kanssa, niin se oli erittäin ansiokas tutkimus. Keskeytyminen ja ennen kaikkea alisuorittaminen koulussa. Siis se tarkoittaa sitä, että resursseihin nähden, kykyihin nähden ei saavuteta niitä vastaavia tuloksia. Sitten tulee tämä niin sanottu ajautuminen tähän huono-osaisuuteen ja ennen kaikkea työmarkkinakyky on heikko. Ei ammattikoulussa olla, ei ammattikurssilla ja tämä, mistä sä puhut, niin on iso ryhmä, katoo kokonaan. Tämä on sillä tavalla mielenkiintoista, että kun mä olin vielä töissä, niin siltavalmennuksen puitteissa tehtiin iso tutkimus tästä porukasta ajamalla ristiin erilaisia tiedostoja, ja silloin puhuttiin kanssa tuhansien nuorten häviämisestä jonnekin, ei pittiavaruuteen, mutta jonnekin semmoiseen, että niistä ei kukaan ikään kuin tiennyt mitään. Historiallisesti ajatellen, että ei ole mitenkään ihmeellinen asia, päinvastoin, kun mennään riittävän pitkälle, niin suurimmasta osasta ei tiedetty, että mitä ne tekee, mutta nykyyhteiskunnassa se on hirveän vaarallinen. Tähän nuorten syrjäytymiseen liittyy sitten alkoholin käyttö. Minun työelämässäni se alkoholin käyttö muuttui sekakäytöksi ja monissa tapauksissa niin kuin huumekäytöksi. Ja sitten siitä seuraa se, että jäädään yhteiskunnan ulkopuolelle monessakin mielessä. Laitostuminen on yksi sitten, mikä tarkoittaa sitä, että kierretään hoitolaitoksia, päihdehuoltolaitoksia, vankiloita, mielenterveysjuttuja ja niin poispäin. Asuminen on heikkoa, asuntola tai ollaan asunnottomina ja niin poispäin. Ja sitten mikä on tähän huono-osaisuuteen tai syrjäytymiseen ennen kaikkea liittyvä asia, niin on sitten tämä irtautuminen kansalaisyhteiskunnasta.
ei olla kiinnostuneita, mitä yhteiskunnassa tapahtuu, ei kotikunnasta, ei vielä vähemmän valtion tason asioista. Ja EU on suoraan kirosana sitten näille syrjäytyneille. Sirpa. Joo, mä lähtisin ihan tällaisen yksilön näkökulmasta. Reino piti hyvän alustuksen tähän alkuun. Eli mä näkisin jo siitä, että tämän päivän äitejä kun katselee tuolla ulkona kulkemassa, niin ei ne sille vauvalle puhu tai sille lapselle, joka on joko rattais, niillä on aina joku kännykkä kädessä tai joku someyhteys jonnekin. Ja mua huolestuttaa semmoinen, että ei ole sitä vuorovaikutusta lapsen kanssa, vaan on jonnekin pittimaailmaan tai kaverille hirveän tärkeää sanottavaa. Ja tässä alkaa niin kuin jo pieni polku ainakin kulkemaan siihen suuntaan, että lapsi ei koekaan olevansa hyväksytty ja tärkeä. Mä nyt en kärjistä tätä asiaa, ei tämä kaikille ole näin. Mutta tämän havainnon olen tehnyt ja aina hämmästellyt sitä, että miksei ne koe sitä läheistä sitä lasta tai muita lapsia. Monesti on useampi lapsi mukana ja silti se kännykkä on kädessä tai korvalla. Ja tämä on yksi huolenaihe, mitä mä olen havaintoa tehnyt. No toinen on tietysti päiväkoti-ikäisyys, eli siellä voi tulla sillä syrjäytyneeksi siinä mielessä, että häntä ei otetakaan siihen leikkiin mukaan. Se on niin kuin siinä se suurin pelko, ja jossakin lehdessä nyt luin juuri, että 10-vuotias tyttö kylläkin oli, että nyt hänellä on 15 kaveria, kun aikaisemmin ei ollut yhtään, mutta mä en tiedä mitä siinä tapahtui sitten. Mä en ehtinyt sitä eilen lukea, että mikä se juttu oli, mutta se oli hyvin lohduttavaa, että hänelle oli löytynyt kavereita. Eli koulussa ja päiväkodista lähtien, niin monen polku lähtee sillä kaveriporukassa, että me oltiin päiväkodissa jo kavereita, me oltiin ekaluokalla ja omilla tyttärillä on justiin tämmöisiä peruskoulun aikaisia kavereita. Ja musta se on aivan hieno juttu, vaikka kuka on Hämeenkyrössä, kuka on Nokialla, kuka on missäkin, mutta kuitenkin se kaveruus on säilynyt ja se on tosi tärkeä ja se estää tätä syrjäytymistä. Mä etsin ehkä enemmän keinoja kuin se, että mä haen niitä, missä kohtaa nuori on syrjäytynyt. Sitten kun ala-aste menee vielä niin kuin aika hienostikin lapsilla, siinä mielessä, että se on ehyt luokka, joka menee niin kuin luokka-asteelta toiselle, sama opettaja, sama luokkatila, mutta se suurin taitekohta on tämä, kun pojat erityisesti lähtee 7-luokalle, ne joutuu vaihtaa koulua, niille tulee ihan erilaiset kaverit, hyvin harva pääsee siis samalle luokalle, mistä on ykkösestä aloitettu. On ihan omakohtaista näkemystä tähän asiaan, että tarkoitushakuisesti jopa hajautetaan kaverit, joka on ikävää. Ja 7 tulee sitten ne, valitettavasti ne melko herkästi ongelmat. Ei ehkä löydä sitä omaa kaveria eikä sitten sitä intoa. Se on hyvin herkkä ikä, se 7-luokkalaisen ikä. Se, että joku siinä pärjää, joku on hyvin taitava kädentaidoissa ja toisella on aivan kalkki ja matematiikka ja englanti. Nyt puhun omasta lapsenlapsesta, mutta onneksi on pystytty niin kuin häntä auttamaan ja ei ole tamperelaisessa koulussa, että siinä mielessä voin puhua ihan näin vapaasti, mutta se huolenaihe on myöskin isoäideillä ja papoilla ja vaareilla ja näin poispäin, että miten voi rohkaista tällaista lasta, joka vähän niin kuin, että kun mä oon koulukiusattu, niin mun pitää nyt käyttäytyä niin kuin koulukiusattu on. Siellä ala-asteella ollut koulukiusattu. Mutta eikö niin, juuri toi ala-asteella koulukiusattu, eikö se ole enemmän niin kuin juurikin ala-asteen ongelma, koulukiusaaminen? Mutta kun sitä ei kerrota silloin. Niin. Sitä salataan 3-4 vuotta salattuna. Ja sitten se yhtäkkiä 7 paljastuu, että mistä tässä on nyt kysymys. Ja sitten tulee niin kuin ryöpsähtämällä kaikki vastaan. Lapseni oli 2 viikkoa ihan sairaalan hoidossa, että ihan vakavaa asiaa on koettuna ja edelleenkin. Mutta kalastuksesta tykkää. Mä jätän nyt tähän, että mihinkin pääsee. Että juuri tämä, että
joka viikonloppu ja milloin vaan koko kesälomana oli kalassa. Aivan. Mia. Joo, mä jäin miettimään just näitä nuorten koulunkäyntiä, että nuorilla saattaa tämä koulu jäädä kesken ihan tämän sosiaalisten tilanteiden pelonkin vuoksi. Eli se saattaa olla niin pahaa, että se estää ihan sieltä kotoa lähtemisen. Koulu voi jäädä kesken. Voi olla monenlaista syytä, siihen voi olla myöskin sitä eleellistä kiusaamista ja syrjäyttää, eli se on sitten jo syrjintää. Nuorilla on monta kertaa määrätyssä ikävaiheessa niitä itsetunto-ongelmia. Ja sitten jos ne oikein pahaksi menee, niin tosiaan se koulu voi jäädä sen vuoksi kesken. Tulee muuta siihen tilalle, millä täytetään se päivä. Ja se ei välttämättä ole mitään semmoista kauhean hyvää tekemistä sitten. Että kyllä nämä sosiaalisten tilanteiden pelot, niin monille on varmaan nyt tästä tuttu tämä televisio-ohjelma, se esimerkiksi tämä Hajasen Pukeen naapuri, oliko se nyt Elisabeth nimeltään, mitä sitä teetä juo siellä ja siitä ei tule koskaan yhtään mitään. Ja se niin kuin jo edeltä käsin pelkää sitä sinne menemistä, että hän mukaan. Samassa voi olla näillä nuorilla se kouluun lähtö. Niin se pelottaa niin paljon, että ei uskalla edes yrittää, kun pelkää tulevansa siellä liikaa huomioidutuksi negatiivisesti ja mokaavansa siellä jotain. Koulu jää kesken. Ja tämä pahimmillaan voi aiheuttaa sitten aikuisellakin ihan työkyvyttömyyttä. Ja se ei ole mikään luonteenpiirre ihmisellä, vaan se on ihan häiriötila, sairaus, silloin kun se on oikein pahana. Mutta se varmasti voi olla myöskin luonteentila. Voi olla, joo. Pahimmoillaan se on sitten se sairaus. Mitkä sellaisiin voi sitten tavallaan mikä voi olla siellä se perisyy? Esimerkiksi siihen, että joku alkaa pelkää niitä sosiaalisia tilanteita. No varmaan hirveän yksilöllisiä ne syyt sitten, mitkä siihen mä olettaisin, että sillä lailla toimiessani valmentajana tämmöisissä esiintymisjännityksissä ja muissa sosiaalisten tilanteiden pelkäämisissä, niin jokaisella on aina vähän omanlaisensa polku ja syy ja suhtautuminen siihen. Se 7000 henkilöä, mikä tuossa mainittiin aikaisemmin, niin se liittyy enemmänkin siihen, että he on jäänyt näihin kaikkien verkostojen ulkopuolelle ja heitä ei tavallaan löydy mistään tilastoista. Mutta sitten oli tosiaan muuten on eri arvioita, joiden mukaan jopa 30 000–50 000 nuorta olisi niinku tosiaan syrjäytymisvaarassa käytännössä. Ja sitten sanotaan, että perhetausta olisi yksi tämmöinen syrjäytymisen aiheuttaja, niin mitä mieltä olette siitä? Reini. Joo, ensinnäkin puhun näistä 7000 ja vieläkin suuremmasta ryhmästä, niin mitä ei ole tavoitettu, niin tämä täytyy heti todeta se, että esimerkiksi Tampereella jo 80-luvun, 90-luvun taitteessa oli niin sanottua etsivää nuorisotyötä, joka on vieläkin ilmeisesti hengissä. Sitä ei saatu vielä sentään tapettua, mutta ehkä sekin onnistuu tässä tällaisella politiikalla. Huono-osaisuus on myös niin kuin periytyvä ilmiö. Me tehtiin joskus nykyisen tohtori Tapio Kuurteen kanssa artikkeli semmoiseen Tommi Hoikkalan teokseen kuin Nuoret reunalla, ja siinä mielessä mä haastattelin vanhaa kriminaalihuollon asuntolahoitajaa, jolla oli tämmöinen erittäin rankka oma päihdehistoria taustana. Nyt jo autuasti vaineeseen vaipunut, ja hän kertoi siinä yhteydessä, mikä tuli siihen kirjaan meidän artikkelissakin todettua, että jo hän tietää 3–4 semmoista sukupolvea, jotka ovat eläneet samantapaista niin kuin elämää
mitä sen hetkisen polvi eli. Eli tästä on myös paljon ulkomaista tutkimusta olemassa, että ei pelkästään tarvitse tähän Tampereen paikalliseen nojautua. Se on näin. Ja sen takia olisi äärimmäisen tärkeää, että sitä sosiaalityötä ja ennen kaikkea, niin kuin mä sanoisin, että toivoa voitaisiin antaa sinne suoraan siihen perheeseenkin, eikä pelkästään lapsiin, mutta viime kädessä se lasten syrjäytymiskehitys pitäisi pystyä estämään. Siellä oli yleisöllä kysymys. Ei. Joo, mä oon Kamppurinen Eija Hervanasta kanssa esimerkiksi kertaa valtuustoon ehdolla, niin tuohon juuri toivoa niin perheellä, niin mä näen itse hirmuisen merkittävänä, että mä oon lastentarhanopettaja, tehnyt siellä varhaiskasvatustöitä, että se varhaiskasvatus olisi saatavilla kaikille lapsille tasavertaisesti ilman, että vanhempien työssä oleminen tai sieltä pois oleminen vaikuttaa siihen. Tämä on niin tosi merkittävää, että saisi luoda jo niitä ystävyyssuhteita siellä ennen kouluikää, koska kyllähän se niin on, että ne ikätoverit, jotka on siinä muutaman vuoden säteellä oman syntymävuoden ympärillä syntyneet, niin nehän kulkee siinä rinnalla sun koko elinkaaren, että kun siellä päiväkodissa opitaan elämää yhdessä ja sopii asioita, niin se kantaa sitten. Et onneksi Tampereella ei ole vielä lähdetty tähän hullumyllyyn, mitä on muualla Suomessa ollut, on lähdetty rajaamaan, mutta onneksi ei ole vielä. Sirpa, sulla oli. Joo. Vielä tähän sitten, että kysyy, koulusta, ainakin peruskoulu vielä onneksi käydään loppuun, mutta sitten kun on aika hakeutua ammatilliseen koulutukseen tai lukioon, niin se kohta on aika haasteellinen kanssa, että minkälaisen ammatin tai mitä mä toivon tulevaisuudelta. Ja monella nuorelle se on tosi vaikeaa löytää, että mikä musta tulee. Viime viikon loppuna mulla oli 4 poikaa, lastenlapsia yökylillä ja pappa sitten haastatteli heitä, että mikä susta tulee isona, niin yhdellä oli ainoalla selkeä. Minusta tulee lentäjä. Tuskin tulee, mutta toivoa oli hänellä kanssa, että hänen haaveensa tällä hetkellä. Ja tästä yhdestä tulee ihan varmasti kalastaja. No, mutta se, että nuori ei heti löydä eikä voikaan löytää, vaikka on opinto-ohjausta koulussa ja muuta, mutta se, että kun lähdetään sinne ammatilliseen kouluun toisen asteen koulutukseen, niin kyllä siinä kohtaakin tulee näitä ongelmakohtia, että ei jaksetakaan käydä sitä koulua. Tai todetaan, että tämä ei ole mun ala. Jätetään koulu kesken. Sitten voi tulla justiin ne tärkeimmät kaverit, jotka eivät ole esimerkiksi missään koulutuksessa. Niin monesti me ajatellaan, että no ne on nyt syrjäytyneitä tai vähän huonompi osaisia, mutta mä löysin tämmöisen kohdan jostakin, että kaikki ei koekaan syrjäytyneeksi, vaikka heillä ei ole työtä, ei koulutusta, mutta ja työpaikan puute on, ja se ei kuitenkaan haittaa heitä, vaan he kokee, että ystävät on tärkeitä, se niin kuin yhdessä oleminen. En mä tarkoita, että tuolla kauppakeskuksissa ollaan niin kuin hengailemassa, mutta kuitenkin jotakin harrastetaan mahdollisesti yhdessä. Ja on sellainen oma sosiaalinen verkosto. Aktiivinen voi olla monella tavalla. Aktiivinen voi olla monella tavalla, ja tämä monesti jää näkemättä, että ahaa. Mutta jos se kohdintuisikin oikeasti, niin kuin, että peruskoulun jälkeen täytyy ainakin yksi ammatti käydä koulutusta, että on niin kuin varman päällä jonkun päällä, niin mun mielestä se olisi yksi ratkaisu. Yritän näitä ratkaisuja löytää sitten näille nuorille. Mutta monesti sitten se menee vähän siihen, että pikavipit tulee ja tulee peliriippuvuutta ja somettamista ja siihen se aika kuluu sitten, eikä saadakaan kiinni siitä oikeasta elämästä. Tai oikeaa elämää se on se nuorten semmoinenkin elämä, mutta mikä on oikeaa ja mikä ei. Että, tämä tuli nyt mieleen. Niin, tähän heti kommentoisin sillä tavalla,
hän ei haluakaan mennä palkkatyöhön tai yrittää tai mitään muuta, niin ei sitä varsinaisesti voi katsoa, että se on syrjäytynyt. Joo. Syrjäytyminen tarkoittaa niin kuin ongelmien kasautumista, monien ongelmien kasautumista. En malta nyt olla kertomatta juttua tuolta 80-luvulta, kun tapasin opiskelukaveri, joka oli tuolla Kainuun suunnalla, silloinen sosiaalisihteeri. Ja kertoi, että hän meni sosiaalitoimistoon, tuli tieto, että joku mies asuu siellä keskellä metsää puuhun rakennetussa majassa. Ja että sitä pitäisi mennä katsoon. Ja he lähti sitten kollegan kanssa sinne katsoon ja tarppuvat jonnekin suolle. Ja siellä todella oli puuhun rakennettu maja. Ja se sanoi, että he huutelivat, että onko siellä ketään. Ja Viiru vielä sieltä pilkisti sitten jonkun filtin takaa pää ja kysyi, että mitä asiaa. Ja me ollaan kunnan sosiaalitoimistosta ja me tultiin katsomassa, että mitä sulle kuuluu ja voitaisiin jotenkin auttaa. Niin kaveri oli huutanut, että ette voi auttaa, että minä haluan sellaisen yhteiskunnan, jossa ei tarvita sosiaalitoimista. Ja he lähti pois, he oli tyytyväinen siihen. No, aivan. Miia. No joo, mä tätä nuorten jatkoa sitten ajattelin tämän toisen asteen koulutukseen, että jos ei löydy sitä semmoista sopivaa alaa, eikä oikein, ja niin kuin Reiska sanoi tuossa, että ei oikein välttämättä niin kuin halutakaan, niin siinä kyllä tulee niitä vaaranmerkkejä usein. Ei nyt tietenkään kaikille. Sirpa mainitsi just tästä pelaamisesta, niin tämä digipelaaminen on semmoinen ongelma. En nyt sano, että digipelaaminen on portti rahapelien pelaamiseen heti, mutta niin äkkiä voi niinkin käydä ja se on sitten jo taas paha oma riippuvuutensa. Digipelaamiseen on riippuvuutta ja se aiheuttaa myös sillä lailla syrjäytymistä. Eli syrjäydytään sinne sisälle, ei lähdetä mukaan mihinkään asioihin, koska kaikki aika menee siellä tietokoneella pelaamiseen. Ne koukuttaa aika äkkiä sillä lailla, että siellä on kaiken maailman valonvälähdyksiä, efektejä ja sitten kilinää ja kolinaa, mikä kuuluu siihen peliin. Se, kenelle syntyy tähän semmoinen addiktio, niin se nauttii niistä ja taas se, kuka ei, niin se ei välttämättä edes kestä yhtään niitä ääniäkään, että ne koetaan jo vastenmielisenä. Mutta sitten justiinsa tämmöiset sosiaaliset paineet nuorilla siihen kouluun lähtemiseen. Jos on sellainen porukka, se porukassa vaikka keskellä on sellainen henkilö, niin kuin aina yleensä jengeissä on, mikä vähän niin kuin määrää sitten, niin, ja kertoo, että tämmöinen nyt on hyvä staili elää sitten, että nyt pelataan ja hengaillaan tuolla keskustassa, eikä tehdä mitään, että on ihan kiva olla, ei tarvita työtä, ei tarvita koulutusta, ei tarvita mitään. Ja jos se on voimakas persoona, niin se niin kuin imu sinne keskelle, niin se on ihan hirveä. Eli se pikkuhiljaa niin kuin imee sitä sakkia itselleen, tulee sitä jengiä siihen ympärille, mitkä alkaa sitten käyttäytyä samalla lailla ja niin kuin täällä keskellä oleva johtaja sitten määrää. Ja sieltä on hirveän vaikea sitten päästä pois sieltä kehästä. Ja tuossa Reiska tästä etsivä nuorisotyöstä kertoi, ja mä pidän niin hirveän tärkeää niin kuin joka asiassa nyt tällaista työtä. Eli se, että löydetään jo varhaisessa vaiheessa sitten sellaiset, milloin päästään niin kuin nopeasti ja edullisesti vaikuttamaan tällaisiin, ettei pääsisi syntymään mitään pahoja. Tuo on mun mielestä hauska ajatus, että juurikin peliriippuvuus ylipäätään, niin sehän periaatteessa tarkoittaa sitä, että henkilö voi olla syrjäytynyt jopa siitä omasta perheestä ja niin poispäin, kun on niin kuin tavallaan syrjäytynyt. Eli niin on niin siinä sen pelin lumoissa, että pysyy huoneessa ja tuijottaa ruutua ja niin poispäin. Hei. Niin, kyllä toki pelaaminen voi olla addiktio. Ja ei tarvitse olla välttämättä edes rahapelaaminen, mutta toisaalta niin ihan nyt omasta piiristä olen nähnyt sen, että pelaaminen voi olla myös tällaista sosiaalista toimintaa.
nimenomaan nuorten keskuudessa. Se on hirveän suosittua. Se voi tapahtua koneiden välityksellä, mutta se on siitä huolimatta sosiaalista toimintaa, koska siihen liittyy myös muuta OS-toimintaa, kokoontumisia, matkoja, näin poispäin. Sitten saatetaan kokoontua kahviloihin, ei juoda kaljaa eikä mitään muutakaan oikeastaan, vaan teetä ja pelataan lautapelejä. Mulla on hyvin läheltä niin tällainen kokemus, mutta se oli hyvä, että tämä pelaaminen addiktiona tulee esille, koska se on myös yksi elementti tässä syrjäytymisessä. Hauska, että otit juuri tuon tai siis otit tuon esille, että niin sillä on myöskin muita puolia, koska mulla on hyvä tuttava, joka oli aikoinaan hurjan huolestunut siitä, että hänen poikansa pelasi ihan jatkuvasti ja niin poispäin. Että poika sattuu olemaan tällä hetkellä Supercellin 20 ensimmäisen perustajan joukossa, että näitäkin tapauksia on. Mulla on sama juttu, että meidän poika on tässä näissä pelikuvissa mukana ja hän opiskeli tuolla yliopistolla tietokonetekniikkaa ja siirtyi nyt sitten tuskin voi sanoa pelitiedettä, mutta mikä se nyt on, en muista sitä niin pääaineena tarkoittaa sitä. Ja minusta se on äärettömän hyvä juttu, koska näyttää siltä, että siis hänen kohdallaan, koska näyttää siltä, että tämä pelien kehittäminen ja näin poispäin, niin siitä tulee merkittäväkin niin kuin kansantalouden haara. Joo, mä en nyt jatka pelaamista, vaikka taisin aloittaa sen peliriippuvuuden, mutta mä haluan tulla vielä niihin nuoriin sillä lailla, että 15-29-vuotiaat, niin ne on niitä herkän vaiheen ihmisiä ja 3,7% suomalaisista nuorista on näitä, jotka vähän putoo yhteiskunnan rattailta, mutta 20% samanikäisistä maahanmuuttajataustaisista on sitten niin kuin syrjäytyneen tai heikoista lähtökuopista. Ja tämä maahanmuuttajapuoli nostan nyt esiin sitten tässä, että täällä Hervannassa me ollaan totuttu kiitettävästi maahanmuuttajataustaisiin ja enemmän ne puhuu tuolla bussissa kuin suomalaiset, että siellä kaikenlaista kieltä kuulee ja täällä kerron nyt semmoisen näkökulman, mitä ehkä ette tiedä, mutta seurakunta on aloittanut tämmöisen tekohankkeen, eli tarkoittaa sitä, että maahanmuuttajataustaisia yritetään kotouttaa suomalaisiin oloihin. Täällähän on jo toiminut Naistaria ja montaa muuta projektia, mutta tämä on nyt 3 vuoden projekti ja siinä on oppilaitoksia, yliopistoa, sitten seurakunta ja Tampereen kaupunki mukana on EU-rahoitteinen projekti. Ja toivon sitten, että nyt on ensimmäinen vuosi vasta meneillään, että siitä ei ole vielä paljon mitään kirjoitettu, mutta kuitenkin niin kuin, mä haluan tuoda sen näkökulman, että ei pelkkä kaupunkikunta tee kaikkea, mutta voi tehdä niin kuin tämmöisenä monella tasolla yhteistyötä. Eli nyt on seurakunta ja oppilaitokset tässä mukana. Ja tuloksia sitten mahdollisesti nähdään jossain vaiheessa, mitä se tuo tekohankkeena. Mutta nämä maahanmuuttajat on niin lähellä kanssa tässä pudota vähän kelkasta. No, kyllä. Siis sehän on ihan selvää, että etnisestä jostain syrjinnästä varmaan meillä kaikilla on niin selkeä mielikuva, jos sulle sanotaan vaikka, että henkilö on romani tai somali tai jotain muuta, niin tulee varmasti selkeä mielikuva heti siitä, että onko hän vaikka työllistetty tai onko hän työssä ylipäätään tai muita tämmöisiä, että luulen, että toi on aika herkkä aihe kaiken kaikkiaan. Jyri. Niin, semmoista, kun nyt on paljon puhuttu tästä oppivelvollisuuden nostamisesta, niin voi vähän arvata teidän mielipidettä, mutta oletteko sen kannalla, että se nostetaan 18 vuoteen tämmöinen pakollinen opiskelu tai työhön siirtyminen? Toiveita ole.
Mä oikeastaan kannatan sitä 18 ikävuoteen asti peruskoulutuksen tason nostamista, koska siinä on justiin se, kun peruskoulu loppuu, niin hirveän herkkä vaihe pudota siitä koulutusputkista. Ja se 10-luokkakin on erinomainen vaihtoehto, jos ei ole löytänyt heti sitä toisen asteen koulutuspaikkaa. Lukiolaiset on tietysti ihan oma juttunsa ja hienoa, että 40 000 nytkin on uutta apia. Mutta se, että tämä 3,7 suomalaista nuorta pitäisi löytää ja saada sinne koulunpenkille takaisin oppimaan sitä ammattia. Ja tämä on nyt ongelma, että koulutusmäärärahoja supistetaan kaiken aikaa nimenomaan toisen asteen koulutuksesta. Ja sitten huolestutti semmoinen luku, että Valkeakoskella on toisen asteen koulutuksen käyneitä nuoria 200 työtöntä. Valkeakosken siis kaupungista. Se on iso määrä. Ja paljon se on Tampereella, ne en uskalla edes arvioida. Mutta se on myöskin, että miten ne saadaan pysymään siellä toisen asteen koulutuksessa, suorittamaan sen opiskelun loppuun, että saada se tutkinto. On se sitten mikä hyvänsä tutkinto, mutta tutkinto on tärkeää saada. Niin, Sirpa, puhuu kyllä tuossa ihan asiaakin, mutta itse väität toisin. En väitä, mutta mä sanon, että itse opetustyötä toistakymmentä vuotta nyt tehneenä keskiasteen opettaja pätevyydellä ja aika vaikein kohderyhmän kanssa, niin sanon, että kyllähän voidaan säätää laki, että se oppivelvollisuus on 18 vuoteen asti, mutta millä ne vastahakoiset saadaan sinne luokkaan, niin se on momentti 2 sitten. Ja siksi toiseksi, kaveri aikoinaan tai kollega aikoinaan sanoi, että tämä on epätoivoinen tilanne, kun haluton tai kyvytön opettaa haluttomia. Eli siinä tulee juuri tämä, että pakon sijasta pitäisi käyttää motivointia. Vanha venäläinen sanalasku sanoo, että hunaja houkuttelee paremmin kuin suola. Ja siinä on kyllä vinan perä. Tätä kannattaisi yleensäkin käyttää raippojen sijasta enemmän tätä porkkanaa tai hunajaa sitten. Niin. No joo, se oli hyvä kysymys sillä lailla, mitä mä nyt en ole kyllä ihan päivittäin ajatellut jotenka on vähän niin kuin monenlaista mielipidettä mulla äkkiä tässä ajateltuna tuli siitä ja juuri tuo Reiskan sanoma se, että miten se saadaan nyt lailla sitten säädettyä ja sitten se, että jos ajatellaan sitä, että olisiko niin kuin 16-vuotias tai 18-vuotias niin kuin valmiimpi johonkin, niin sekin on niin hirveän paljon yksilöstä kiinni, että se on niin yksilöllistä, mutta mikäpä ettei. Ja toisaalta niin voisin olla vastaakin, että puolesta tai vastaan. Mulla toi herättää oikeastaan jatkokysymyksen siitä, että mikä se koulun tehtävä oikeastaan on, että onko se sitten niin kuin sitä, että opetetaan vaikka niitä yhteiskunnan eri rooleja ja miten minä voin vaikuttaa asioihin ja miten minä elän ja niin poispäin, vai että tarvitaanko siihen sitä lisäikää sitten? Joo. Niin. Joo, mä Joo. Niin. Sen toisin itse esille, koska mä olen itse vähän vaiheella juuri, koska mä olen enemmän tämän hunajan kannalla, että pitää järjestää sellaisia mahdollisuuksia, että ne haluaa itse päästä jatkamaan jonnekin. Mutta se ongelma tulee siitä mun mielestä, että ne on alaikäisiä, ne on lapsia ja ne on silloin aikuisten velvollisuuden alla. Ja silloin niin aikuisten pitäisi pystyä huolehtimaan se sinne 18 vuoteen asti, että ne ei putoa rattaista ennen kuin omasta tahdostaan täysin käsin. Ei, ja sulla oli kommentti. Joo, mä haluaisin tähän kanssa tarkkaan taas, että mulla on oma vuotta käynyt 10 vuotta ja sitten lukion ja äkkisin, että on hyvä tämän hetkinen systeemi
10-luokan käyneenä, niin mä koen, että 10-luokassa, mä en tiedä miten se on tänä päivänä, silloin kun mä kävin joskus 20-luvun loppupuolella, niin mä koen, että se oli ihan liikaa koulunkäyntiä. Että sitä samaa, mitä me oltiin jukutettiin 1 vuosi lisää. Ja se ei musta ollut se idea. Mun mielestä sen idea on nimenomaan olla se, että opetetaan löytämään se oma suunta, kouluja ja niin edelleen. Se on enemmänkin tämmöinen preppauskurssi siitä, että kuinka haetaan töitä, kuinka haetaan kouluun ja mitä kaikkia vaihtoehtoja on. Ja tutustuttaisiin enemmän työelämään ja niin edelleen. Että se ei olisi enää niin koulunkäyntiä, vaan nimenomaan opettamista siihen alkavaan elämään. No mä jatkan tähän nyt tämän hetken. No on tämäkin jo 4 vuoden takaa, mutta se oli juuri tätä, että meillä oli enemmän TET-harjoittelua useampia ihan kehittäneet TET-paikat ja sitten oli just tämmöistä vähän työelämän preppausta ja sitten sai nostaa numeroita ja se oli ihan erilaista se oikeasti. Pieni kommentti vielä. Nimenomaan tähän, että jos 9-luokalta jäät koulusta pois, eikä sulla ole yhtään mitään tilalle, niin kyllä jonkunlainen työelämän valmennus tai yhteiskunnallinen valmennus täytyisi jatkua, koska siellä 9 asti on opeteltu perustaitoja ja sitten niitä pitäisi päästä kokeilemaan käytäntöön. Mä oon itse lähtenyt 15-vuotiaana leipomoon 4 aamulla töihin. Eli ajattelin vaan, että olinpa kakara, kun nyt tämän päivän näitä 15-vuotiaita poikia katselen, niin ei tulisi kysymykseenkään, mutta en mä väheksy tämän päivän nuoria 15-vuotiaita. Niillä on paljon monenlaisia enemmän taitoja kuin mulla on ollut aikanaan. Ne osaa ATK ja kaiken maailman vempaimet ihan tuosta noin vaan. Ja nyt mulla 70 alkaa tekee todella tiukkaa opetella jotain ihan vastaavia uusia. Mutta mä sanoisin vielä, että se 18 vuoteen sopii jollekin, ei kaikille. Mutta se, että se olisi semmoista valmentavaa ryhmäopiskelua tai muuta, mutta ei koulunkäyntiä semmoisena pakkokouluna enää. Että sitä mä en tarkoittanut puoltaa tässä 18 ikävuoteen. Jos olet 15-vuotiaana mennyt 4, niin siinä on rikottu työaikalaki. Silloin tunnettu koko työaikalakeja. Kyllä se on. Mutta mä haluaisin sanoa tähän koulujuttuun vielä sen, että siinä on 2 sellaista asiaa, mitä kannattaa nuorten kohdalla niin kuin, ja yleensäkin muistaa. Yksi on se, että tämä meidän nykyyhteiskunta korostaa tämmöisiä individualistisia arvoja, yksilöllisyyttä ja tällä tavalla. Ja se on mennyt aivan liian niin kuin pitkälle, tällainen juttu. Mutta sitten mitä mä haluaisin näyttää, täällä ei ollut mitään isompaa piirustusta, mutta sain A4 tuosta, niin tämä nuoruuden ongelma on tämmöinen suurin piirtein, että on lapsuus, sitten tulee nuoruusvaihe, joka tarkoittaa sitä, että se elämänrytmi muuttuu täydellisesti, sitten siihen tulee tähän ihmisen kasvuun liittyvät kysymykset, nuoren pojan ja tytön fyysinen olemus muuttuu. Se on maailman tärkein asia, minkä takia me ollaan täällä, eli seksuaalisuus tulee kuvaan. Tähän tulee valtavan paljon niin kuin asioita, tähän nuoruuteen kohdistuu paineita ja sen takia tämä on ongelmallinen vaihe. Ja yksi juttu kannattaa aina muistaa, että tällaisena historian harrastajana niin olen todennut, että tämä on aina vanhat sukupolvet, myös meidänkin, kun nyt olen jo 70, niin ajattelevat, että nuoret on jotakin muuta. Ne ei ole oppineet mitään, tai ne ei kyllä. Yleensä sä voit olla poikkeus siinä, mutta se pääsääntö on tämä. Ja kuitenkin maailma jatkuu ja nuoret ottaa sen paikkansa sitten, kun pääsevät tästä pahasta vaiheesta ohitse. Aivan. Eli mitä mieltä olette, hehkutetaanko mediassa liian suuria unelmia, eli voiko osa syrjäytymistä johtua esimerkiksi juurikin siitä, että odotukset todellakin on niin korkealla, että se todellisuus ei kohtaa? Tai
Sirpa. Joo. Jos mä saan alkaa tästä keskustelua, niin aikanaan minulla oli 5 veliä ja siskoja ei alkuunkaan. Ja me oltiin sen verran köyhiä, että en päässyt oppikouluun. Menin 12-vuotiaana ammattikouluun, kävin 3 vuotta ammattikoulua ja siitä töihin. Tärkeintä oli silloin päästä töihin. Ja sitä työpaikkoja oli. Nyt tänä päivänä on ihan toinen tilanne. Nyt joudutaan oikeasti niin kuin kantamaan lasta aika pitkällekin, jopa 30 asti ennen kuin joku ammatti tulee ja aukeaa työ. Ja tässä tietysti yhteiskunta nykyään luo paineita, että susta pitää tulla joku insinööri tai joku vähintään jotakin aivan hienoa. Ja nyt ei taho kelvata nämä tavalliset työt, siis tavalliset perustyöt, joista saa kuitenkin ihan elannon riittävän, kun oikeasti ottaa sen työn vastaan, mitä on tarjolla, lähtee sitä kokeilemaan sitten on mahdollisuus kouluttautua lisää. Ja koko ajan on ammatillinen aikuiskoulutus ja kaikki aikuiskoulutus kehittynyt vasta 90-luvulla. Ei sen kauemmin ole ollut aikuiskoulutusta. Ja tänä päivänä on mahdollisuudet ihan monenlaiset, erilaiset. Ja en ole luonut omille tyttärille mitään paineita, mutta siitä pidin kiinni, että yksi ammatti pitää kummankin käydä. Ja niin ne kävi ja ihan pärjäävät kohtalaisesti. Toinen on perhehoitaja ja toinen on sitten tuolla ortonomina yhdessä firmassa. Että tämmöisiä ei mitään johtotehtävissä on ollut toinen, anteeksi, minä en ole taas muistanutkaan mikä se työnkuva on, mutta Älä välitä, mä en koskaan muista kenenkään ammatti. Mutta kuitenkin kyllä varmaan media luo näitä paineita nuorille, että nyt mun pitää onnistua ja sitten siinä voi olla justiin se toinen mahdollisuus, että ei onnistukaan ja tulee pettymystä ja tulee justiin tämmöistä huono-osaisuutta. Jää koulut kesken, pudotaan turvaverkkojen varaan, toimeentulotuelle esimerkiksi tai vanhempien kustantamaksi tai tälleen. Ja asumistuella ja toimeentulotuella asuu tai pärjää tänä päivänä ihan liian paljon nuoria. Niin. Joo, kyllä kyllä mä oon vähän sitä mieltä myöskin, että luodaan pikkusen semmoista ruusuisempaa kuvaa kuin mikä se todellisuus on. Sitä mä en tiedä sitten, kuinka moni nuorista uskoo sen olevan totta. Ja sitten näistä ammateista, että nythän on hirveän paljon meillä poistunut sellaisia ammatteja, mitä ennen on ollut. Niitä ei enää ole, on tullut tilalle jonkun toisenlaisia ammatteja, että sitä semmoista niinku vanhan ajan duunia, niin ei sitä niin ole enää. Ja ylipäätänsäkään mitään työtä, niin sitä on, aika vähän on tarjolla missään. Että sitä mä oon miettinyt nuorten kohdalla sitten, että se hyvin äkkiä tulevat huomaamaan sen, että ei ole tarjolla, vaikka lehdissä nyt ihasteltaisiin mitä hyvänsä, niin ei ole tarjolla yhtään mitään. Ja silloin tulee ehkä siihen pettymyksen tunteeseen sitten, tulee semmoista radikalisoitumista plus sitten, voidaan sitä vaikka suomalaisen kansanluonteeseen ei aina istunut kauhean hyvin tuo alkoholi sitten. Sillä lievitetään vähän kaikkea pettymystä ja sitä saavuttamattomia juttuja että kyllähän media luo, mutta jotenkin mä luottaisin siihen kuitenkin, että suurin osa ihmisistä nyt ei välttämättä niihin usko ja tietää sen, että ne on lehtijuttuja median tuottaminen. Tämä yritti olla tämmöinen kömpelö aasinsilta työttömyyteen ja pitkäaikaistyöttömyyteen. Sirpa jo hienosti siinä alustikin, mutta niin Reikas. Joo, meinasin jo, olin pyytämässä puheenvuoroa, että nyt menee leili- ja lepotuoli tasoiseksi keskustelusta, jos me puhutaan syrjäytymisestä, niin se on pahukseen, sanoisin, että helvetin suuri ongelma yhteiskunnassa. Ja mikä sitä syrjäytymistä tuottaa, niin on 3 erilaista asiaa, mitkä liittyy tähän yhteiskunnan eri tasoihin. Tämä koulutus, mistä nyt ollaan käyty läpi ja aika hyvää keskustelua minun mielestä, niin se on yksi asia.
Sitten toinen on tämä tuotanto, mikä tuottaa, ja tuotantotapa, mikä tuottaa juuri työttömyyttä ja pitkäaikaistyöttömyyttä. Ja se on semmoinen asia, millä monia sosiaalisia ongelmia ja syrjäytymistä kyettäisiin edistää, jos me pystyttäisiin tekemään oikeita niin kuin ratkaisuja. Minun mielestä meidän täytyisi vakavasti keskustella työajan lyhentämisestä vähintään 6 tuntiin. Nyt robotisaatio, mitä yritetään väheksyä, mistä mä olen nyt viime aikoina puhunut ja kirjoittanut jonkun verran, niin on semmoinen, mikä aivan samalla tavalla kuin tietotekniikka tulee mullistaan tuotantoa, palveluita. Nyt jos satutte viime viikolla näkee, niin ensimmäinen kunnon kapitalistin myymälä oli, ei tarvitse yhtään myyjää siellä. Tämä on tulevaisuutta ja siihen täytyy vastata, ei suinkaan sillä tavalla niin kuin EK ja tämä nykyinen hallitus sanoo, että pidennetään työaikaa ja pienennetään palkkoja. Kummatkin on nimenomaan tuon tietä. Työajan pidentäminen ei lisää yhtään työpaikkaa. Palkkojen pienentäminen päinvastoin on tuhoisa tuotannolle, koska se pienentää kulutuskysyntää. Ja se ei auta yhtään, niin kuin sanotaan, että se auttaa pienyrittäjiä ja keskisuuria yrittäjiä. Eihän se palkkojen pienentäminen jää siihen, vaan se menee myös niille suurille ja pahimmille kilpailijoille ja kärjistää sitä. Eli ne ei ole ratkaisuja. Ratkaisut löytyy siitä, että lyhennetään työaikaa esimerkiksi. On muitakin, mutta se olisi hyvä ratkaisu. Ja sitten kolmas otan nyt sen vielä tässä, niin on taso, mikä vaikuttaa syrjäytymiseen, on yhteiskunnan, niin kuin hienosti sanotaan, koheesion pienentyminen, eli tämä madaltuminen, eli se tarkoittaa semmoisen ryhmähengen tai me-hengen, yhteishengen niin kuin häviämistä. Ja se tapahtuu osaksi juuri tässä, kun otin tämän individualisaation, niin se tapahtuu niin kuin sitäkin kautta. Eli parasta sosiaalipolitiikkaa on minun mielestäni hyvä talouspolitiikka. Parasta sosiaalipolitiikkaa, hyvä talouspolitiikka, yhteiskuntapolitiikka ja työllisyyspolitiikka. Kun me saadaan lisättyä työllisyysastetta, nyt se on joku 70 nykyisellä hallituksella, mutta se tavoitteeksi jää. On monennäköisiä keinoja lisätä. Saksassa aikoinaan, mennään näihin pakkokeinoihin, mistä EK ei tykkää yhtään, mutta Saksassa aikoinaan toisen maailmansodan jälkeen, kun siellä Hitlerin hulluuden vuoksi oli valtava määrä sotainvaliideja. Siellä säädettiin laki, jonka mukaan jokaisen yrityksen on sen oman suuruutensa mukaan palkattava tietty määrä sotainvaliideja. Miksei Suomessa voitaisiin säätää laki, jonka mukaan ainakin suuryritysten täytyisi ottaa työttömiä, joku määrä työttömiä töihin. Mia. Joo, no mä sano ensin. Yrittäjänä tietysti ajattelen kanssa tätä samaa, mitä Reiska tässä puhuu, että pitäisi olla nyt sitten, että sitä yhteisöllisyyttä, kun sitä meillä ei ole, niin sitä täytyisi jotenkin nyt sitten säätää jollain. En tiedä, voiko pakottaa ketään nyt sitten suuryrityksiä ottamaan työttömiä töihin, ja miten ne työttömät siihen sitten suhtautuu. Että nythän meillä on vallalla semmoinen joissain tapauksissa minun mielestä myöskin tämmöinen käsitys, että tehtiin mitä hyvänsä, niin se on aina kyykyttämistä. Osittain se on sitäkin kyllä, mutta se, että täytyisi löytää niitä oikeita keinoja nyt sitten siihen, että miten ihan pystyttäisiin vaikuttamaan. Siellä oli kysymys Joo. tai kommentti. Reiska ihan mielenkiintoisen asian esiin. Aikaa lyhentää 6 tuntia. Saksan sosiaalidemokraatit, Ruotsin sosiaalidemokraatit, älä nyt mua vasemmistoliitto. Ehkä me toivotaan, että suomalaiset laserit on kopioinut sen sieltä, mutta kuitenkin
vain sosiaalidemokraatit ei niin tämä asialaisia. Joo, ei ole. Sitten nyt kun on kunnallisvaalit tuossa, ja tämäkin vähän niin liittyy siihen asiaan, koska tämä on ehdokkaitakin niin monta mukana, niin miten suhtaudutte siihen Tampereen kaupungin työllisyyspolitiikkaan? Nythän on ollut, Tampereen kaupunkihan ei ole vuosien tehnyt mitään työllisyyden eteen. Eli pyrkinyt vähentämään työvoimaa ja muuta, ja on tehty varmaan sellainen poliittinen päätös, että mieluummin maksetaan tämä 30 miljoonaa valtiolle näistä kelatuista, mitä kunnille tulee, niin musta tämä on aika iso asia. Siis kaupungin talouden kannalta ja sitten tietysti työttömien kannalta. 90-luvun alussa, kun oli tämä velvoitetyöllistäminen ja silloin oli työttömiä paljon, niin muistan, kun olin luottamusmiehenä, niin kyllä siellä vaan niin näitä ihmiset pääsi jäseniksi ammattiliittoon ja ne oli tosi hyvillään, kun ne pääsi, niin, vaikka se oli huonosti palkattua työtä ja osa oli ihan vasta paskatyötäkin, mutta no, niin, kuitenkin niin, oli jotain toivoa tulevasta. Nyt ei ole kyllä, niin, eikä voi ainakaan niin, kaupunkia niin, ainakaan sanoa, että niin, olisi mitään tehty sen eteen. Olisi kiva kuulla, mitä ehdokkaat on mieltä tässä, että miten mennään. Aloitanko mä tässä entisenä kunnan työntekijänä? Silloin tosiaan tein kolmivuorotyötä ja nyt tuntuu se, että kiky-sopimus vei kaikki muutkin mehut työntekijöistä, eli se 24 tunnin työajan lisäys ja 30% vuosilomista leikkaus niin 3 vuodeksi, niin ei se ainakaan kauheasti motivoi työntekijää, koska koko ajan niin nyt tämä on tullut valtion taholta, tämä ei ole tullut kunnan taholta, mutta koskettaa nimenomaan julkista puolta, niin kuntia kuin seurakuntiakin. Ja tästä on monesti jäänyt keskustelusta tämä seurakunnan puoli pois. Se tarkoittaa myös sitä, että kunnallisveroja tulee vähemmän, tuloja tulee huomattavasti vähemmän, kun ei maksetakaan sitä palkkaa, mikä tavallaan työntekijälle kuuluisi saada ja maksettavaksi. Mutta sitten varsinaiseen kunnalliseen työvoimapolitiikkaan, niin henkilöstöpolitiikka on tietysti oma juttunsa, mutta sitten tämä työllistämispolitiikka. Ja se on totta, että yli 30 miljoonaa maksetaan valtiolle takaisin työllistämismäärärahoja. Mutta olen ymmärtänyt näin, että mulla alkaa mennä ääni, mä oon ollut liikaa äänessä. Mutta se, että on ymmärtänyt, että ELY-keskus ei ole kauhean halukas tekemään kaupungin kanssa yhteistyötä. Sitten kaupunki yrittää kaikenlaisia projekteja saada aikaan, mutta se työllistää ne projektissa olevat ihmiset, mutta se projekti ei työllistäkään. Se ei menekään sinne alaspäin. Tämmöinen mielikuva on mulla. Että ja tämä, mikä oli 90-luvulla velvoitetyöllistäminen, se oli tosi hyvä tapa saada ihmiset takaisin työelämään, vaikka vain 6 kuukauttakin, mutta ne pääsi monesti ansiosidonnaiselle päivärahalle takaisin ja saivat työkokemusta erilaisista ammateista ja jopa tulivat sitten jatkossa kouluttautumaan ja sinne töihin, missä olivatkaan. Ja se, että se oli mahdottoman hienoa, että ainakin hoitoalalla oli lisää käsiä tekemässä. Eli korvia kuulemassa, käsiä tekemässä. Ja tätä ei ole nyt haluttu toteuttaa. Tämmöinen näkökulma on mulla. Niin jo. Joo. Pidän kyllä sillä lailla tärkeänä sitä, että jokaiselle ihmiselle olisi mahdollisuus kuulua johonkin joukkoon. Ja se justiin johonkin työyhteisöön kuuluminen, niin se auttaa monella lailla ihmistä. Ja tästä kaupungin projekteista, mistä Sirpa kertoi sitten, että monta kertaa näitä tämmöisiä hienoja projekteja, suunnitelmia on ja niiden laatijat, tekijät siinä työllistyy. Että sitä täytyisi jollain lailla vaan sitten terävöittää lisää niin, että se menisi sitten sinne asti, että tulisi niitä joukkoon mukaan pääseviä. Jatka. Keisaan Sirppaa etenkin tämän työharjoittelun osalta aikoinaan
olin muun muassa 54 niin sanotulle avainkurssilla kurssin vetäjänä. Ne kurssit oli tarkoitettu näille lainrikkojille. Ja siihen kuului myös sitten, ne oli yleensä 3 kuukauden kurssia, 3 kuukauden kurssia ja siihen kuului noin 2 kuukautta työharjoittelua. Ja ne oli sillä tavalla hyviä, että niiden kautta saatiin paljon työpaikkoja aikaan. Siihen aikaan sitten jos sitä työharjoittelua haluttiin jatkaa, niin oli vaikeaa saada varsinkaan yksityiselle sektorille paikkaa, joka vaan käytti näitä työharjoitteluita hyväkseen, niin jatkoja. Ja täytyy sanoa, että kun sen kohderyhmän ottaa huomioon, siis vankilasta vapautuneet ja melkoisen rosvon niin kuin historian omaavia suoraan sanoen, niin me saatiin yllättävän hyvin niin kuin läpi porukkaa. Ja ei isänmaa ole sitä kiittänyt, mutta on itse mielessä jo laskeskellut, että useiden kymmenien miljoonien markkojen, no euroksi muuttanut niitä markkojen yhteiskunnallisia säästöjä saatiin sillä tavalla aikaan. Se on toinen juttu. Mutta tätä minä en hyväksy, tätä nykyistä linjaa, että yksityisille yrityksille annetaan niin sanottua orjatyövoimaa niin kuin käytettäväksi ilman minkäännäköistä työllistämisvelvoitetta. Se on ihmisoikeussopimusten vastaista työtä, siis toimintaa, mihin Suomen hallitus on nyt sitoutunut. Minä en voi hyväksyä sitä. On ihan oikein, että sanotaan, että se pitää työkykyä yllä, mutta minulla on hyvä esimerkki eräästä sukulaisnaisesta, joka piti kukkakauppaa mainitsemattomassa paikassa, mainitsemattomassa kaupassa, mutta kuitenkin Suomen maassa. Hän sai jostain syystä työvoimatoimistosta kerta toisensa jälkeen aina uuden harjoittelijan, kun se harjoittelusopimus oli lopussa. Mitä työllistämistä semmoinen on? Minusta se on kilpailua häiritsevää jonkun yrityksen suosimista. Täytyy olla joku velvoite, että lajitovereita me annetaan ikään kuin orjatyöhön. Se ei saa olla sellaista. Siinä täytyy olla joku pyrkimys työllistää. Ei tämä ole oikeaa työllistämistä. Se on ihmisten työn halveksimista, työvoiman ja ihmisten työn halveksimista. Mä voin hyväksyä sen törkeitä kerta kaikkiaan. Niin, tiedän, että demareilla tulee vaaliteemana olemaan mittalle työllisyys ja sen edistäminen, eli työttömyyden laskeminen. Siellä sitten oli näitä ideoita, että miten sitä saataisiin parannettua ja mitä niitä tukia olisi. Siellä tuli ilmoille tämmöinen ajatus, että kun kaupunki tilaa 10 miljoonilla alihankkijoita, tavaraa ja palveluita ja milloin mitäkin, näihin kilpailuttamisiin sisällytettäisiin jollain tavalla työllistämistä. Että montako työntekijää te palkkaatte transityskeiksi, kun te tuotte ruokaa mummoille ja niin edelleen. Pidin sitä aika hyvänä ideana, että ikään kuin kilpailutukseen sisällyttää, että ne joutuu vastaamaan, että mikä ne heidän rekrytointinsa tulee olemaan. Kyllä, tähän. Oliko sulla kommentti? Joo. Olen. Tuohon työllistämiseen sanoisin sen vielä, että kyllä meistä jokainen voi työllistää toisia. Minä aikoinaan otin kotiin siivoojia, apulaisia, jotka teki sitä sun tätä ja eipä ollut helppo saada. Työttömänä oli ja valitti, kuinka oli ei ole töitä. 3 ammattia ihmisellä oli koulutuksessa, mutta eipä kelvannut tulla töihin.
Kun mä sanoin, että rahaa saa kyllä, en minä ilman tehdä. Että kyllä tämä on kaukaa haettu tämäkin homma. Joo, tämmöistä on-off-ajattelua hyväksy. Tiedän kokemuksesta, että on työtä vieroksuvia ihmisiä, mutta kaikkien niiden, jotka kieltäytyi varsinkin takavuosina ottamasta lyhytaikaista työtä, niin ymmärrän siellä hyvin niitä tekijöitä. Silloin se tarkoitti sitä, että ihminen saattoi joutua 3 kuukaudeksikin ilman tukea tai minkäänlaista tukea, koska työttömyyskassat tai Kela laski seurasi näitä, että saako se lisää työtä ja laski sitä työttömyyspäivärahaa, että asioihin on aina monenlaisia selityksiä. Ja tällä hetkelläkin pystyn tarjoamaan sitä työtä, mutta eipä ole tulijoita. Mitä sä maksat mulle palkkaa? Mä voisin tulla siivoon. Siivoon, no tervetuloa. No niin mä kysyin, mitä sä maksat palkkaa? Kyllä, otan töihin. Ei. Jos sen verran tuohon kommentoin, että päiväkodeissa, kun tyypillisesti aina on välillä henkilökuntaa sairaala tai pois ja tarvitaan sijaista, niin kyllähän sinnekin on ollut vaikeaa saada sijaisia, erityisesti aina loppukuusta, koska jos henkilö, joka on työttömänä, ei ole alkukuusta saanut sijaisuuksia, niin hän ei sitten enää kovin helppoa loppukuustakaan tule, koska siinä menee sitten, tulee todella satasia lomia kukkaroa, että hän on sitten sen viikon siellä töissä. Että nyt ihan tarkkaan tiedä, mitä hallitus on tällä hetkellä tälle asialle tekemässä, mutta tämä on ollut monta vuotta. Se alkukuusta saa pitkää sijaisuutta, ei tule ollenkaan. Ja tosiasiahan tällä hetkellä onkin se, että ei sitä enää taho kyllä olla enää työttöminäkään näitä lastenhoitajia tai lastentarhaopettajia. Ainakin lastentarhaopettajat on niin ilmainen pula, että koulutetaan 600 vuodessa liian vähän. Helsinki pystyisi palkkaan kertalaakista kaikki vuodessa valmistuvat ja silti jäisi liian paikkoja. Sini. Joo, tuli vaan tässä mieleen semmoinen asia, että tässä puhutaan nyt tästä työllistämisestä ja että näin. Mutta se, että syrjäytymisestä, niin mä ajattelen sillä lailla, että on aika paljon ihmisiä, jotka ei tiedä, koska mennään illalla nukkumaan tai että ylipäätänsä mennään illalla nukkumaan ja aamulla herätään ja kaikki vuorokausirytmit ja kaikki on sekaisin, että ennen kuin päästään tähän työllistämiseen, niin nämä hommat pitäisi varmaan hoitaa ja opettaa ihmiselle, että miten täällä niin eletään. Ja sitten se tästä näistä vankeusrangaistuksista, että nythän on semmoinen suuntaus, että kaikki on suurin piirtein siviilipalvelussa, pistetään palloon jalkaan, pistetään paljon muuta, että sehän on muuttumassa ja on muuttunutkin, että ennenhän ne oli siellä opetuslaitoksissa, mutta se on menossa nyt toiseen suuntaan ihan se suuntaus, että siinä mielessä kyllä tämä syrjäytyminen lähtee vähän syvempää kuin ehkä tässä kohtaa, että meneekö töihin vai eikö mene töihin. Jos tähän kaupungin työllistämispolitiikkaan, niin mä löysin täältä kaupungin sivuilta kohdan, että työtä ja yrittämistä työllisyyspalvelussa Typässä näitä saa Sumeliuksen kadulta. Ja täällä on arvityöllistämisen palveluarvioinnista. Ja sitten Typä on työllistämisen edistävä monialainen yhteispalvelu, kuntouttava työtoiminnalla. Tarjotaan tällaista työelämäpalvelut ja työhön valmennusta. Näitä tämmöisiä palveluita näyttäisi olevan, yrittäjyyteen valmennusta ja sitten neuvotaan kaupungin sisäisessä työllistämistoimissa kyllä. Mutta mitä näillä on tuloksia, niin mulla on ainakin huono käsitys, että ei hirveän iso määrä ole näissä työllistynyt. Nyt komppaan tässä vähän tätä siviilipalvelusjuttua, niin mieheni on vuosia ollut lähes 20 vuotta kutsuntalautakunnassa. Ja aina tietenkin se ikäryhmä pienenee, mutta se määrä suurenee, jotka menee siviilipalvelukseen eikä armeijaan. Ja niillä on monenlaisia syitä. Ja erityisesti tänä päivänä siellä nousee näissä nuorissa miehissä, miksi lykkäystä annetaan, niin niitä käsketään menee laihduttamaan. Niitä ei huolita sinne sen takia, että niillä on ylipainoa. Sitten toinen osa on tietysti ne, joilla on diagnoosi. Mutta siellä on sitten myöskin näitä, joilla on tätä huumetaustaa ja
lääkäri on jo ne perannut kaikki pois sieltä listalta. Mutta se määrä, se joukko on kasvanut vuosi vuodelta. Ja tämä on niinku, että miksi ei armeija kiinnosta. Tai että sinne ei mennä vaikka vähän huonompikuntoisenakin. Siellä oli ensimmäinen. Niin, tähän kaupungin työllistämiseen. Onhan näitä, itsekin on ollut silloin, kun olen kaupungin pääluottamusmiehenä, niin näiden kanssa yhteyksissä ja tekemisissä, mutta sanoisin vaan, että nämä täytyisi niin romuttaa ja luoda uudet. Että nämä on ihan tämmöisiä sanoja paperilla, että ei siinä sinällään varmaan ne tulokset on aika heikkoja. Tästä, että kaupunki tekee näitä hankintoja ja että siihen tulisi työllistämistä valvota siihen sivuun, niin mä en tiedä, että kuinka se sopii ton kilpailuttamislain suhteen sitten, että no niin, siinä pitää olla, niin, jos siihen otetaan jotain vaaliasiaa, niin aika tarkkana, ettei sitten päästä sanomaan, että se on vain vastaan. Se oli siinä. Mä nopeasti, niin siinä ei varmaan. Ei kun anteeksi, hänellä oli ensin. Ei vaan sitä. No niin, okei. Mun puheesta, niin siinä varmaan itse asiassa ideana oli se, että siinä enemmänkin kartoittaa sitä, että minkälaista tarjontaa siellä olisi ja muuta, että sitä ei niin velvoiteta, pystytä tietenkään laissa velvoittamaan, että joku pitää palkata jotain. Joo, eli nyt. Tuosta siviilipalvelusta, niin joo, mä kyllä äsken varmaan se ei ollut jäänyt epäselväksi, mutta haluan vielä tarkentaa, että en tarkoittanut siviilipalvelua sillä, että armeijasta, vaan tarkoitin ihan tätä siviilipalvelua, jota vankeusrangaistuksen saavat henkilöt suorittavat. Mutta tuosta armeijan jutusta, että sen verran on ollut senkin kanssa tekemisissä, että on ymmärtänyt, että siellä on siis niin huonokuntoisia nämä armeijaan menevät, että niitä ei voi sinne ottaa. Niin. Se on yksi syy, että sinne ei mennä. Kutsunnoissa ne karsiutuu. Oliko sulla Rex tähän vai otetaanko Pentti? Mä vaan sanon, kun hän käytti sen edellisen puheenvuoron, niin hän osui aivan ongelman ytimeen. Jos halutaan pitkäaikaistyöttömiä, varsinkin nuoria, työllistää, niin ensimmäinen asia, mikä pitää vääntää kohdalleen, on kellonaika. Aivan. Se on se ensimmäinen. Näitä sanotaan työelämän perusvalmiudeksi. Työaikojen noudattaminen on tärkeimpiä perusvalmiuksia. Toinen on kyky vastaanottaa työnantajan tai hänen edustajansa ohjeita ja määräyksiä, eli niin sanottu työnantajan direktio-oikeus. Ja tähän mä olen lukemattomalla kurssilla aina käyttänyt itseäni esimerkkinä. Kun minä 15-vuotiaana menin ensimmäisen kerran osuusliike Koiton rautavarastoon töihin Valkeakoskella, niin se, mikä eniten siellä karhes, ei niinkään se, että sinne piti mennä kello 8 muistaakseni jo, koska Seppäsen Taimi piti huolen siitä, että poika nousi ajoissa ylös ja oli siellä linja-auto odottamassa tien varressa. Mutta se oli, että kyllä on sitten vittumainen jätkä toi varastohoitaja tai rautakaupahoitaja, kun se ei anna kaveritten kanssa keskustella siinä, vaan sanoo, että ota kintaa käteen ja meni rautoja vetää. Tai jotain muuta. Nämä on semmoisia asioita, että niitä ei opita virtuaalisesti, vaan ne opitaan kantapään kautta. Ja sen takia mä siis puollan sitä, että on tämmöisiä työelämävalmennuksia ja näin poispäin. Mutta ei se saa tehdä tyhjäksi se orjatyö sen työn merkitystä. Sitten on vielä muitakin, mutta hienoa, että sä otit tämän asian esiin. Ymmärrät kyllä, että mistä on kysymys. Sulla oli Pentti. Joo, muutamia kommentteja. Tuossa 10-15 vuotta sitten olin tilaisuudessa, jossa oli tämmöinen kutsuntamajuri ja hän sanoi suoraan siellä, että he ei halua mitään saunamajureita enää armeijaa.
Eli siellä kun muistin Reinon kanssa armeijassa, niin siellähän oli 80%, jos jollei 9 porukasta, ja siellä oli myöskin sellaisia, joilla voisi sanoa mitenkään ollut kauhean hyviä sotilaita sitten, eikä millään työllä. Armeija ei viitsi nykyään tehdä näiden ihmisten kanssa mitään. Se on heidän kannaltaan aivan ymmärrettävää. Mutta liian helpolla kyllä pääsee niin kuin armeijasta, siis kokonaan laistamaan kaikista näistä. Siitä minä olen sitä mieltä. Sitten tästä työnjohto-oikeudesta myös olen samaa mieltä. Me ollaan näköjään vanhan kansan ihmisiä tässä. Sitten tuossa rikollisten rankaisemisesta, pantarangaistus, johon tässä ohimennen viitattiin näin, niin sehän on maailman paras rangaistus, koska ihminen joutuu itse huolehtimaan siitä, että hän on oikeassa paikassa oikeaan aikaan, koska se nähdään, missä hän on. Jokainen osaa olla laitoksessa, koska siellä pakotetaan olemaan. Jos ei muuten usko, niin laitetaan sitten sinne kellariin eristyksiin. Niin se kaikille sovii. Joo, niin sekin on, mutta naaman mukaan rangaistus myös. Mutta sitten yksi juttu, tässä on kauheasti kannettu aivan oikein huolta miehistä, mutta eivätkö naiset syrjäydy laisinkaan? Tämä on kysymys kai. Joo, eli itse asiassa hyvä kysymys. Niin eli tästä työttömyydestä voitaisiin oikeastaan jatkaa nimenomaan sinne elinkanssa-syrjäytyneisiin, köyhiin, elinympäristöön mukanaan tuomiin asioihin ja niin poispäin. Ja tosiaan vaikkapa sitten päihteiden käyttöön ja naisten syrjäytymiseen. Mutta niin Sirpa pyysi ensimmäisenä puheenvuoron. Joo, siis tässä kaiken kaikkiaan niin tämä syrjäytymisen prosessihan jo ollaan sitä pitkälti käyty ja se sama asia toki käy naisille. Sama polku on ihan. Ja koulutuksesta, jos syrjäytyy nainenkin, niin on aika heikoilla. Ja jos se alkaa sitten niin, että no niin, lapset tulee siihen hyvinkin pian avioliiton alkuvuosina, niin sitten vaimolta jää juuri hankkimatta se ammattitutkinto. Ja sitten jäädään kotiäidiksi, ei kerrykään eläke, sitten saattaa tulla perheen hajoaminen ja sitten nainen on tosi heikoilla. Eli se on todella niin kuin syrjäytymisen vaarassa, jos ei hänellä ole sitä omaa turvaverkkoa, ystäviä tai omia vanhempia tai siis sellainen turvaverkko, joka pitää eikä petä. Saanko ihan lyhyen kommentin tuohon? Eli niin, tuosta mulle tulee heti ensimmäisenä mieleen esimerkiksi niin Suomeen muualta tulleet vaimot. Kyllä. Jotka sitten niin tulee avioeron yhteydessä jää ihan täysin vaille mitään, koska he ei tunne Suomen yhteiskuntaa esimerkiksi, jotka todellakin on suuressa vaarassa. Ja kaikkein maahanmuuttajataustaisista, kaikkein heikommassa asemassa on ne iäkkäät, heidän vanhemmat, jotka tulee perheiden yhdistämisenä tänne, niin he ei opi suomea ja sitten jos niin se oma tytär tai se perhe ei kannattele tämmöistä vanhusta, niin on todella heikoilla täällä pärjätä. Mutta onneksi niillä on ne sukulaissuhteet aika vahvat, että suvusta pidetään huolta. Mutta ne ei pääse, ne naiset nimenomaan, ne ei saa lähteä kotoa mihinkään, kun ne on niiden miestensä palvelijoita. Niin ne ei pääse työmarkkinoille, ei koulutukseen. Ja sitten tämä niin sanottu sosiaalinen syrjäytyminen tulee hyvin äkkiä toteutumaan. Eli jos se turvaverkko ei kannakaan. Ja sitten vielä niistä miehistä voisin sanoa, että ne käyttää aika paljon valtaa siihen naiseen. Mutta onneksi suomalaiset naiset, siihen ei sorrukaan. Ei vallankäyttö ole samanlaista meidän. Ei, kyllä se on ihan päinvastaista. Mitä? Ei, kyllä minä pidän puoleni. Voi sanoa, että kyllä on suomalaisissakin ihan. No joo, annan periksi, mutta tämmöinen normit meillä on kuitenkin olemassa, että miten täällä eletään ja ollaan. Ja kyllä sitten se kaikkein suurin repsahtaminen voi tulla nimenomaan sitten, jos jää työttömäksi ja kaveripiiri on sitten semmoinen, mikä täällä Hermannassakin joskus näiden naisten kohdalla näkyy, niin kyllä ne tuolla ottaa kuppia ihan siinä, missä miehetkin, että yhtään puolustele tavallaan naista siinä suhteessa. Siihen, että vastaisinkin sitten, että mistä sitä riittää sitä rahaa siihen. Kyllä se sillä lailla sitä ei välttämättä sillä rahalla
ei välttämättä ole sellaista ostettavaa päihdettä, kaupasta ostettavaa viinaa, että rikollisilla keinoilla voidaan tietysti sielläkin, mutta rikollisilla keinoilla huumekauppaa, sillä rahoitetaan sitä omaa huumeiden käyttöä. Ja sitten nämä lääkkeet on nykyään sellaista, että aika äkkiä sitä saa sitten, kun näyttää sellaiselta syrjäytyneeltä, miten useat käsittää syrjäytyneen just päihden väärinkäyttäjäksi, niin saa erilaisia lääkkeitä reseptillä kyllä aina joku kirjoittaa, ja niistä sitten sekoittelemalla niitä niin saadaan hyviä koktaaleja. Se ei tarvitse välttämättä olla se, että omaa rahaa käytetään niihin päihteisiin, että kyllä ne hankitaan rikollisillakin keinoin, jos ei ole tosiaan itsellä rahaa siihen, on työ. Ja riittävän pitkälle, kun on rappeutumiskehitys mennyt, niin yllättävän pienellä määrällä se pää saadaan sitten sekaisin. Tämän päivän suru-uutista olen kuunnellut uutisista, jossa on kerrottu siitä lauantain vastaisesta yön tapahtumissa valtatie 12, niin tänään on sitten poliisi tuonut tietoon sen, että juuri tämä 35-vuotias nokialainen oli päihteiden käyttäjänä ja lääkkeiden käyttäjä, eli mielenterveysongelmissa, ja hän teki sen tahallaan itseään niin kuin tappaakseen, mutta tappoikin 2 17-vuotiaista nuorta. Ja oletti, että se tulee iso auto vastaan, mutta tulikin mopoauto, joka hajosi paikalle. Tässä on niin kuin taas yksi syrjäytynyt Suomeen lisää. Hän joutuu sille polulle ihan satavarmasti, hän ei pääse tästä ylitte tästä, ja suru on ihan valtava aika laajalla joukolla. Tämä oli niin kuin, se tuli jo eilen illalla Facebookissa tietoa tämä, että hän on tahallaan ajanut tämän niin sanotun tämmöisen ison monitoimiauton, jolla varmasti saa tuhoa sitten toiselle. Mielenterveysongelma varmasti onkin yksi suuri syy juurikin nimenomaan syrjäytymiseen. Mia, sulla varmaan oli kaikkein eniten ehkä opintojen myötä jo kokemusta juurikin niin kuin tämmöistä nykytietoa tästä. No, sanotaan sillä lailla, että välttämättä sitten esimerkiksi mielenterveysongelmaa mitä tahansa sairastavalla, niin ei välttämättä ole sitä päihdeongelmaa. Usein on kuitenkin niin, että ne käy käsi kädessä. Ja sitten päihdeongelmaisella hetken kuluttua, kun se riippuvuus on edennyt tarpeeksi, niin varmasti tulee sitten siihen mielenterveyteenkin ongelma. Ja sitten nämä sitten taas lisääntyy, eli sitten tulee mukaan muitakin riippuvuuksia siihen äkkiä, tulee sitä peliriippuvuutta. Ja se, että tässäkin minun mielestäni semmoinen varhainen ehkäisevä työ olisi semmoinen, mihin pitäisi ihan entistä enemmän kiinnittää huomioon. Ja minun mielestä kuntien ja sitten järjestäjäyhteisön yhteistyö olisi hirveän tärkeää tällaisessa, että me päästäisiin vaikuttamaan siihen, että nämä tämmöiset tapaukset, niin kuin tämä, niin nyt vähenisi sitten. Eli valitettavasti se nyt vain on sillä lailla, että koko ajan vähennetään varoja mielenterveystyöstä, päihdetyöstä. Siirrytään siihen, että tuodaan kotiin sitä palvelua, että sehän on pakko järjestää kuitenkin jonkunnäköinen palvelu tähän. Mutta minun mielestäni tämä tulee kalliimmaksi, tämä tulee taloudellisesti kalliimmaksi, sitten tämä aiheuttaa hirveästi henkistä kärsimystä ympärille. Eli siinä ei kärsi nyt ainoastaan sitten tämä autolla ajaja, jonka uhreiksi jouduttiin, vaan hänenkin läheisensä kärsivät sitten siitä. Ja sitten tietysti näiden menehtyneiden omaiset kärsivät. Ja se, että se on niin hirveän suuri, mihin se ulottuu nyt sitten. Ja siksi mä nyt pidän kyllä hirveän tärkeänä sitä, että nämä mielenterveysongelmat, päihdeongelmat, kaikki tällaiset, että näihin nyt ihan terävästi sitten tehtäisiin työtä. Terveydellisistä seikoista johtuvaa syrjäytymistä voi toki olla montaa muutakin. Mulle tulee ensimmäisenä nyt tai äkkiseltään mieleen vaikka sisäilmasairaudet.
jotka niin helposti eristää ihmisen siitä muusta maailmasta, jos se on niin tarpeeksi pahana ja niin poispäin. Ja sitten esimerkiksi vammaiset. Ei olla puhuttu vielä yhtään esimerkiksi vammaisista. Ja mulle tulee heti mieleen se iltapäivälehdissä oli tämä otsikko tästä pyörätuolissa istuvasta miehestä, joka jota kohdeltiin siellä kassalla väärästä ohjeistuksesta johtuen hyvinkin tälleen ikävästi. Niin mitä mieltä Sirpa olet, onko tämä tyypillistä tälle ajalle nyt? No siinähän oli 2 seikkaa tavallaan. Se, että hän oli vammainen ja sitten hän oli pitkään joutunut odottamaan Kelan päätöstä, että sai 70 € talvikenkiin ja sitten kävi niin kuin kävi, että kassa sanoi, että ei myydä 74,50 maksavia kenkiä, vaikka hän olisi maksanut rahalla sen erotuksen. Tätä huonon kaltoinkohtelua, sanoisin näin, vammaiset tulee ja on joutunut kokemaan ja tulee jatkossakin olemaan. Eli he kokee sitten sitä syrjäytymistä niin kuin meiltä tavallisilta ihmisiltä, että me ohitetaan heidät vähän niin kuin mennen tullen kaikissa työpaikan haussa muun muassa, ja tarkoitan nyt laajasti, että ei vaan kassajonossa. Mutta niin, vammaispalvelut on oma viidakkonsa kerta kaikkiaan. Ja mua niin kuin huolestuttaa justiin niissä vammaispalveluiden oikaisuvaatimuksissa se, että ne lakipykälät on hirveän tiukkoja. Ja tässä kohtaa tulee semmoinen, voisiko sanoa, kahtiajako vammaispalveluiden kuljetuspalveluissa, että ikäihmiset eivät saakaan niitä vammaispalveluna, vaan sosiaalihuoltolain alla. Joka tarkoittaa sitä, että sosiaalihuoltolailla saadaan 8 matkaa kuukaudessa, yhdensuuntaista 8, mutta vammaispalvelulla saa 18 matkaa. Ja voi kulkea sitten yli kunnan rajojen. Ja ikäihmisille Tampereen kaupunki vetää tiukkaa linjaa, ei anneta vammaispalvelun kuljetuspalvelupäätöksiä. Ja niistä tulee kaikkein eniten oikaisuvaatimuksia, koska siellä lukee, että sairauden tai vamman johdosta. Ja tämä on vaan niin, että tässä on kaupunki joutunut tiukan linjan vetämään, koska lähes 7 miljoonaa menee pelkkiin kuljetuspalveluihin Tampereella, vammaispalveluissa, plus sosiaalihuoltolain. Niin hirveän eriarvoistava pykälä, mitä täällä noudatetaan. Mutta että kyllä vammaiset usein kirjoittelee näitä asioita julki, miten he ensinnäkin he joutuu maksamaan kaikista aina täyden maksun. Jos me päästään sillä eläkeläiset sillä 92 sentillä kaupungin busseissa, niin vammaiset ei pääse, vaan ne joutuu maksamaan sen 2,5 € oma vastuuna. Ei, ja sulla oli. Joo, mä haluaisin tuohon vammaisten syrjäytymiseen ja sivuuttamiseen sanoa semmoisen kommentin, että kun mä opiskelin lastentarhanopettajaksi, mä toimin vammaisavustajana. Siinä niin kuin hyvin konkretisoitu mun avustettava oli CP-vammainen, joka pystyi kyllä jonkin verran myös kävelemään, mutta istui välillä pyörätuolissa. Ja joka kerta, kun asioitiin jossakin niin, että hän istui pyörätuolissa, joka paikassa puhe suunnattiin mulle. Ja mä sanoin, että ei ole mun asia, hänen asiansa, mutta keskustellaan hänen kanssaan. Että se on jotenkin niin konkreettinen kokemus, että me itsekin tehdään sitä huomaamatta tuolla kuljetaan. Että pitäisi kohdata, että tuli se ihminen, jonka asiaa kuljetaan. Kyllä. Oliko muilla kommenttia tähän asiaan, Peksa? Niin. En tiedä, onko oikein kohta, mutta oli puhetta tuosta Tampereen kaupungin politiikasta vähän, sitä sivuttiin, niin täällä on näin monta näitä teitä ehdokkaita, että toivoisin, että jos kaikki tai joku teistä menee läpi, niin ennen kaikkea tähän pyrkitte saamaan muutosta tähän. Siellä joku yrittää murtautua sisään. Ei päästetä. Tähän kaupungin maksusitoumuskäytäntöihin
Olisiko se Jyri tulossa sisälle? Se ilmoittaa tuosta. No niin, kaikki. Käytäntöihin päihdehuolto laitoksiin. Se on niistä ajoista, kun minä olin vielä työelämässä, niin muuttunut ihan tietysti. Minulla on paljon tuttuja, jotka on vielä töissä. Ja kannattaa muistaa, että mitä aikaisemmassa vaiheessa pystytään päihdeongelmaakin puuttumaan, niin sitä enemmän yhteiskunnallisia säästöjä. Puhumattakaan sitten näistä inhimillisistä säästöitä saadaan aikaan. Toinen asia, mikä ihmetyttää, kun oli puhetta mielenterveysongelmasta, niin mulla oli omasta työstä erittäin hyvät kokemukset kaksoisdiagnoosin omaavista asiakkaista, jotka Alma-projekti ja sitten ennen kaikkea tuon kaivannon sen päihdeyksikön kautta pääsi ihan normaali elämään. Eli en ymmärrä, että tämän tyyppisiä juttuja pyritään ajamaan alas. Se ei ole mitään oikeaa sellaista. Saanko tähän vähän sanoa sen, että mitä tällä hetkellä on meneillään? On vielä jopa Palhoniemen alasajo. Eli Palhoniemessä on YT meneillään ja sitten se tarkoittaa sitä, että se loppuu. Kurussa on tämmöinen päihdepalveluja tuottava Tampereen kaupungin Palhoniemen koti, joka nyt ollaan lopettamassa. About joku 30 asiakaspaikkaa. No minnekäs ne laittaa, ne on kaikki ihan sekasta kamaa. Kuinka ollakaan ne tulee Hervantaan. No kiva. Niin, Sininauhan tiloihin tuonne Päkipyöränkadulle. Työntekijätkin joutuu tulemaan tänne, jos ne haluaa pitää työssä. Kurusta tänne 75 kilometriä yhteen suuntaan. Ja tämä tapahtui nyt tänä keväänä. Sen lisäksi kun kaivanto on lopetettu, niin sitten ei ole enää näitä hoitolaitoksia. Lammin mikä tämä nimeltään nyt oli? Lammin kuntoutuskeskus. Se on lopetettu. Kaikki on laitettu avopalveluihin tai sitten nyt on rakennettu tonne entiseen Raholan paloasemalle asumispalveluyksikkö, joka avataan ihan nyt näinä hetkinä. Joo, se tuli sinne palolaitoksen tiloihin. Niistä tulee niin kuin asumispalvelut. Joo. Pääsääntöisesti tulevat asumispalvelut. Yhtä lailla kuin kehitysvammaiset, joista ei ole myös puhuttu, kehitysvammaisillehan ylistä on ajettu alas koko ajan, että siellä on noin 50 tamperelaista enää. Ja kaikki tulee niin kuin asumispalveluihin. Joo. Niitä on koko ajan rakennettu lisää. Ja se, jos mikä aiheuttaa enemmän syrjäytymisvaaraa. Sitten kun ihmiset niin kuin tavallaan on siellä omissa. Mitenkäs sitten, niin meillä on tämmöinen yksi suuri aihe, kun ikääntyneiden syrjäytyminen vielä oikeastaan ihan jopa sivuamatta. Eli monta eri aihetta on käyty läpi aika laajastikin ja laajalla skaalalla, mutta ikääntyneiden syrjäytyminen, niin onko ollut esimerkiksi sellaisia erilaisia stereotypioita tai oletuksia eläkkeelle jäännin myötä, niin siinä on nyt niin 2 vastikään eläkkeelle jäänyttä, niin te voisitte oikeastaan aloittaa, että onko jotain kokemuksia, että kokisitte vaikkapa syrjimistä. Ei niinkään, että olisitte päässeet syrjäytymään, me emme päästä teitä syrjäytymään, mutta... Kyllä, joo, onko mä kauemmin ollut eläkkeellä? Olen tietysti, kun mä vanhempi. Niin, joo, niin ei voi puhua syrjäytymistä. Se ei täytä mitään syrjäytymisen kriteerejä, mutta kyllähän se sillä tavalla on, että kun sanoo eläkeläisen, niin jollakin napsahtaa, joillakin ihmisillä, ei toki kaikilla napsahtaa tietty moodi päälle, että joo, niille pitää alkaa puhua kuin pikkulapselle ja mahdollisimman kovalla äänellä ja hyvin yksinkertaisesti. Sitten on se, että kun on
vanha ihminen, en nyt puhu niinkään itsestäni, mutta hänen puheitaan ei välttämättä oteta ihan tosissaan. Me oltiin mamman kanssa tuolla Tampere-talossa, oli tässä tammikuun lopulla joskus semmoinen tilaisuus, jossa ikääntymisestä puhuttiin. Ja siellä oli kaksi. Toinen oli filosofi ja sitten toinen oli professori, jonka luennosta aikoinaan itsekin olen nauttinut, eli Antti Eskola. Ei se ikä välttämättä heikennä ihmisen ajattelukykyä tai sitä argumentaatioa, millä hän perustelee asiansa. Mutta täytyy vielä, ennen kuin annan Sirpa puheenvuoron, niin sanoa, että minä silloin kun jäin eläkkeelle jo hyvissä ajoin, pyrin eläkkeelle valmentamiskurssille. Mutta en päässyt sinne, kun ei ollut tarpeeksi osanottajia. Ja sen takia minulta on nyt jäänyt oppimatta sitten nuo rahapelit, mitä tuolla pelataan tuolla. Ja enkä osaa vieläkään etulla tuolla Ruotsin ja Tallinnan laivoilla painaa kynäpäätä oveen. Ihan ei ole tämä vanhuus vielä niin kuin hallinnassa. Mitähän mä nyt sanoisin? Mä pystyn aina työelämän aikana sanomaan, että mulle tämä ei sovi, mulla on nyt iltavuoro tai yövuoro ja näin poispäin. Niin silloin oli helpompaa oikeastaan elämän niin kuin tämmöinen aikatauluttaminen. Nyt kaikki luulee, että no niin, Sirpa ehtii tätä ja tota ja näin. Ja nyt mä oon melkein stressaantunut tästä omasta elämäntilanteesta, niin kun on niin 10 työtä. Ei todellakaan ole. Turhautumisen vaara ei omalla kohdalla ole, mutta olen tavannut henkilöitä, jotka ovat turhautuneita ja hirveän yksinäisiä, haluttomasti yksinäisiä. Toiset haluaa olla yksin ja mä nautin siitä, että kun on kotona yksin, niin kaikki hiljaa. Kaikki radiot, televisiot pois päältä. Mutta erilaisia yksinäisyyksiä on ja siinä kohtaa sitten voi tosiaan syrjäytyä. Ja nyt kun tämä kotihoitopainotteisuus on näin vahvaa Suomessa, niin tänä aamuna tuli Helsingin isännöitsijä haastattelu siitä, että isännöinnin työ on muuttunut niin paljon semmoiseksi sosiaalipolitiikan puolelle. Eli he joutuu huolehtimaan niistä asukkaista, ikääntyneistä asukkaista, jotka enää pärjää. Heitä ei saada eteenpäin niin kuin hoitoon ja monta viikkoakin voivat joutua olemaan sitten tavallaan sen asuinympäristönsä haittana. Sanotaan nyt näin haittana, koska he voivat tyhjentää asuntonsa. Siinä oli tämmöinen esimerkki, että tyhjentää asuntonsa rappukäytävä eikä tiedä oikein missä hän on ja mihinkä pitäisi mennä. Että ikääntyvä voi olla tosi yksinäinen, mutta nauttiakin myös siitä yksinäisyydestä. Ja sitten sanoisin näin, että tämmöisen ikäihmisen hyvinvointi on varmaan kaikkein tärkeintä se, että on vielä kohtalaisen terve. Sairauslistaa on, mutta kuitenkin kokee sen terveytensä. Ja sitten, että materiaalia on ihan riittävästi, sitä voisi jakaa kyllä muillekin. Joka paikka on tavaraa täynnä. En ole ainoa varmaakaan tämmöisestä. Ja sitten tämmöinen hyvinvoinnin elämänlaatu, miten sen kokee, on se minkä ikäinen vaan, niin se on hyvin tärkeää, miten elämänsä kokee. Sosiaaliset suhteet on äärimmilleen tärkeitä, niin kuin tämä meidän verkosto on tämmöinen poliittinen verkosto tässä. Ja sitten täällä pääsee itseään toteuttamaan, jos haluaa. Eli myös se on hirveän tärkeä tässä onnellisuudessa, jota kaikki haaveilemme ja yritämme toteuttaa. Ja sitten vielä ikäihmisellä on sosiaalista pääomaa. Tämä oli niin kuin mun loppulauseeni. No niin. Joo, eli tosiaan tämmöinen vastentahtoinen yksinäisyys on varmastikin niin kuin juuri semmoinen, mikä kohtaa varsinkin ikääntyneitä. Voi olla, että lapset on kiireisiä, lapset on kaukana ja niin poispäin. Mia? Joo, se on aika merkittävä terveyden ja hyvinvoinnin kannalta tämä vastentahtoinen yksinäisyys ja ikääntyneillä siihen nyt voi olla hirveän paljon sitten syitä, mitkä johtaa
siihen ikätovereita ei välttämättä sitten, kun tarpeeksi vanhaksi elää, niin on niin paljon. Eli ei ole niitä sosiaalisia suhteita sitten. Voi olla sellaista kuulonalenemaa, että jos vaikka kun ei toimintakyvyltään pääse liikkumaan, niin voisi puhua puhelimessa, okei, ehkä ei pysty näitä nykyajan puhelimia käyttämään, ei ole sellaiseen taitoon, ei kädet kestä sitä. Ja sitten voi olla sitä kuulonalenemaa niin, ettei kuule puhua siellä puhelimessa sitten, niin voi tulla tämmöistä vastentahtoista yksinäisyyttä. Ja nythän on yksi sellainen ryhmä täällä, nyt palaan taas näihin päihteisiin sitten, niin ikääntyneiden päihteiden käyttö, niin se on lisääntynyt ja se johtuu just siitä yksinäisyyden tunteesta. Eli hoidetaan sitä yksinäisyyttä niillä päihteillä, kun menee päivät ratkosammin, kun ei ole muutakaan, niin vähän tisutellessa siinä. Ja sitten kun siihen tulee mukaan ne lääkkeet, niin silloin voidaan puhua siitä sekakäytöstä. Ja silloin sitten riskit näihin loukkaantumisiin on suurempia. Hoitoon pääseminen viivästyy, koska ollaan hönössä, ei hoideta, jos on juovuksissa. Ja se, että se raja näihin, niin se on hirveän vähän, mitä sitä saa ottaa sitä paukkua. Että se on niin kuin 2 annosta yli 65-vuotiailla. Ja kyllä mä vaan väittäisin, että ikääntyneet... Päivässä vai viikossa? Päivässä, viikossa 7 annosta. 4. Eli pullo olutta esimerkiksi on 1 annos. Että monethan tykkää, että ei se ole alkoholi, se on vaan olutta. Mutta että se on se, sanotaan rajaksi sitä yli 65-vuotiailla, että kyllä se päihteiden käyttö. No kyllä ne on joku ihan nyt asettanut, tutkinut sitten, katsonut sen terveysvaikutuksia myötä ja sitten tulee tätä 65-vuotiailla ikääntyneillä on tätä elimistöä on vähän semmoinen kuivempi, että se alkoholi vaikuttaa vähän rankemmin. Sitten tietysti on poikkeuksia, että hyvällä harjoittelullahan pystyy nostamaan sitä tasonsa, että kun oikein hyvin tissuttelee, niin kyllähän sitä niin elimistö sitten kestää jo. Mutta terveysriskiä ajatellaan, niin se on aika alhainen, että se oli mulle tuossa opiskelussa kauhean yllättävää sitten, että se niinkin alhainen on. Mutta se ikääntyneiden päihteiden käyttö, niin se on lisääntymään päin, se on aika vaikea asia sitten, koska jää monta kertaa huomaamatta, ei välttämättä niin kuin tuu mieleen, että 80, nyt jos joku henkilökohtainen avustaja, kuka tahansa käy siellä kotona, että 80 katsotaan, että minkälainen se alkoholin käyttö on, koska ei sitä nyt kaikkia kaapeillekaan voi ilman lupaa mennä katsoa, että löytyykö sieltä pulloja, että onko viinaa vai ei. Terveydenhuollossahan nyt on sitten tietysti, että se on otettu jo tavaksi, että jokaiselta kysytään siitä alkoholin käytöstä, mutta siihenhän saa vastata sitten ihan mitä vaan, että ei sitä välttämättä ihan kyselemällä saa selville, että onko siinä ongelmaa vai ei. Ja vastataan, koska tutkimusten mukaan kyselytutkimukset antaa päihteiden kohdalla nimenomaan väärän tuloksen. Joo, mä itse aloittelin työurani tuolla kolmivuorotöissä ja sehän on erittäin vaarallista eläkeläiselle, nimittäin kun sitten se työ loppuu, se häviää se työyhteisö alta ja sitten se on yksin siellä kotona ehkä. Koko ikäs olla tottunut ajattelemaan, että nyt täytyy mennä ensi tiistaina kello 7 töihin ja tällaista. Että tähän mä luulen, että täällä olisi paperiteollisuuspaikkakunnalla aikamoinen ongelma. Tosin tietysti nämä miehethän on vanhoja tupakoitsijoita ja alkoholin käyttäjiä, että he ehkä kauan siinä pyöri kuitenkaan jaloissa. Mutta yksi juttu, minkä mä oon nyt huomannut eläkeläisellä, ei kannata pyöriä hirvittävästi eläkeläisten porukassa. Minun kaikki harrastuskaverini ne on huomattavasti minua nuorempia ja minulla on ihan kivaa. Toi Sirpa juuri sanoikin jotain näitä keinoja esimerkiksi, niin kun toi puheenvuorossaan esille näitä keinoja, niin millä syrjäytymistä voidaan estää, eli hyvä verkostoituminen oli yksi, niin poispäin, niin loppupuheenvuorona vielä tähän, niin Mia ja Reksa erityisesti, niin kertokaapa millä tavoin ehkäisisitte lähimpien syrjäytymistä, tai ylipäätään syrjäytymistä? No joo, näitä on yhteisöjä, järjestöjä, mukaan meneminen niihin ja sitten se, että kohdataan se lähimmäinen. Jokainen voi osaltaan tehdä toisen eteen.
Taisin jo sanoa sen, että parasta syrjäytymisen ehkäisyä on hyvä yhteiskuntapolitiikka, talouspolitiikka, sisältää talouspolitiikan, työllisyyspolitiikan ja sosiaalipolitiikan. Se on paras tapa vaikuttaa syrjäytymiseen, koska valtaosa syrjäytymisestä liittyy esimerkiksi köyhyyteen. Köyhyys on suurin syrjäytymistä aiheuttava tekijä. Ja meillä Pohjoismaissa vielä, jopa Suomessakin, niin asia on jollain tavalla handussa, mutta kun mennään sitten maihin, joissa sanotaan nyt suoraan sosiaalidemokratia tai sosialismi ei ole päässyt hyvemmin vaikuttamaan, esimerkiksi Pohjois-Amerikan Yhdysvalloissa, niin siellä yli 20% pitkälti on jo normaali, siis sen alimman köyhyysrajan alapuolella. Ja tosiasiassa se luku on paljon suurempi, koska siellä on tilastoitamatonta väkeä. Eli minun mielestä meidän yhteiskunta on rajua vauhtia muuttumassa kaikilta osin. Meidän yhteiskunta tulee vähemmän demokraattiseksi. Se näkyy jo näissä kuntapolitiikan rakenteissa. Eduskunnassa ei, tai sanotaan, että hyvin suuri osa poliittisista puolueista on suuntautunut esimerkiksi demokratian laajentamista. Jos ei nyt vastaa, niin ainakin kriittisesti. Sitten, mikä tärkeintä, niin köyhyys tulee lisääntymään. Lapsiköyhyys on jo Suomessa Pohjoismaiden suurinta ja tulee jatkuvasti kasvamaan. Eli nämä näkymät eivät ole mitenkään, sanotaanko, valoisat. Olen hyvin pessimistinen tämän tulevaisuuden suhteen. Oliko yleisöllä kysymyksiä tai kommentteja jotain vielä tähän vai kiitetäänkö puhujia? Kiitetään yleisöä. Kiitetään yleisöä. Ja kiitoksia tulijoista. Kiitos. Kiitos juontajalle. Erinomainen juonto. Ole hyvä. Ja seuraava tilaisuus oli Miirillä. Joo, seuraava tilaisuus meillä on sitten 20, koska meillähän on tämä seuraavan tilaisuuden yksi panelisteista tuolla. Ja 27. päivä maaliskuuta. Ja silloin me puhutaan varmaankin juuri varhaiskasvatuksesta, koulutuksesta, yleensäkin sitten vielä enemmän. Hyvä. Tervetuloa tässä vaiheessa tästä varmasti Hervannan, 27. Hervannan Sanomissa varmaankin sitten tästä informeerataan enemmän ja sosiaalisessa mediassa sitten, jos kuka siellä on, niin voi katsoa ja sitten meidän kotisivuilla, Hervannan sosiaalidemokraattien kotisivuilla on näistä tilaisuuksista. Aika ja paikka on sama. Kiitos. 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 Kiitos.